matter. Nevertheless, you know, if a driver does something that he shouldn't do, then they should talk about it themselves without getting overboard about it. So the outcome is a matter for the judges, and obviously I have no control. You said yourself that Taku's had a bit of a difficult time recently. What are you hoping to see from him today? Well, I've just had a word with him. I said, look, it's so difficult now with you know, the talent that there is in Formula One, and he is such a young up-and-coming driver. He doesn't need to prove to anyone. He needs to be relaxed. He needs to get a really strong rhythm going very quickly on, nice and control with the car, and push hard and push really hard, and he will find the places will fall into his lap. You know, don't need to prove to us how good he is. We know how good he is. Just nice and calm, bring the car home. That's the best I can do in the circumstances, but it is all down to the driver. Hope he does bring home. Thanks, Eddie. Forza Italia, Forza Ferrari. Erinomaisen mukavaa sunnuntain iltapäivää teille kaikille ja lämpimästi tervetuloa mukaan seuraamaan Formula 1 kauden 15 MM-kilpailua Canal Digitalin kautta monikanavalähetyksenä. Kesä on kääntynyt syksyyn kotimaassa, mutta aurinko paistaa ja lämmittää hienosti Monzan rata-alueella täällä pohjoisessa Italiassa. Kaikkialla maailmassa tunnettu ja arvostettu Monzan ratapyhättö erinomaisen kauniin kuninkaallisen puiston keskellä on tämän päivän jännittävän formulakilpailun näyttämönä. Monza toimii kisa-isäntänä nyt jo 52. kerran. Kautta pitkän autourheiluhistorian Italian Grand Prix on ajettu vain yhden ainoan kerran muualla kuin täällä. Se tapahtui vuonna 80 ja tuolloin kisapaikkana oli noin 150 kilometrin päässä sijaitseva Imolan rata. Tunnelma Monzan rata-alueella on loistava, suorastaan juhlava, mutta samalla myös odottava ja jännittynyt. Laajat katsomoalueet ovat värijäytyneet tuttuun tyyliin Ferrarin punaisiksi. Maranellon suuri punainen haluaa tarjota italialaisyleisölle ja samalla kaikkialta maailmasta tulleille Ferrari-ystäville parhaimman mahdollisen tapahtuman. Tätä päivää on odotettu. Nyt suuret yleisömassat pääsevät nauttimaan kauden menestyneimmän tallin suorituksista omalla radalla. Tosin hyvistä valmisteluista huolimatta kaikki ei ole mennyt Ferrari-tallin kannalta nappiin. Eilisessä aikaa, jossa eturivi vallattiin vain puoliksi ja kaikkein tärkein paikka, paalupaikka, meni brittitalli Williamsille, Juan Pablo Montoyalle. Se oli kenties pettymys italialaisille, mutta ei niinkään lajia seuraaville, sillä Montoya otti paalun myös viime vuonna, samoin hän voitti viime vuonna. Ja kaiken lisäksi BMW on kehittänyt uuden moottoriversion, mistä löytyy huikeat 900 hevosvoimaa. Pian alkava kilpailu on todella jännittävä. Pystyykö Williams taistelemaan tasaväkisesti hurmioitunutta Ferraria vastaan? Heitä kaikkia tietysti kiinnostaa kaikkein eniten McLarenin ja Toyota-tallien suoritukset. Toyota-tallin suoritukset. Kimi Räikkönen starttaa 6. ruudusta ja Mika Salo hieman taaempaa, mutta samalta puolelta rataa 10. ruudusta. Lähtöpaikalla rata on leveä, mutta pian lähdön jälkeen tulee tiukka ja vaativa sikaani. Siinä mitataan miehinen rohkeus. Toivottavasti se menee kaikilta hyvin ja lähtöön on aikaa niin kuin näkyy vain 3 minuuttia 43 sekuntia. Ratavarikolla kävelee monta levotonta, yksi heidän joukossaan välillä istuen. Jännitys tuntuu varmasti kantapäitä myöten, Erkki Mustakari. Kyllä näin on, täytyy myöntää, että nyt on jännitys korkeimmillaan. Tässä on sen verran vähän aikaa enää, että täytyy omilla vanhoilla koetulla keinoilla saada tuo pulssi rauhoittumaan. No niin, sinulla on varmasti ollut mahdollisuus tavata myöskin suomalaiskuljettajat aivan ennen kuin he siirtyivät omalle lähtöpaikalleen. Millä mietteillä Kimi Räikkönen starttaa kisaan? Kimi on optimisti niin kuin aina ja annetaan hänen itsensä kertoa, mikä on tuo tunnelma tuolla autossa nyt, kun hän valmistautuu lähtöön. Kimi, miten tuo auto nyt aamulla tuntui toimivan? No ihan suht jees, kai se ihan hyvältä tuntuu, että ei mitään valittamista. Ilmasta näyttää tulevan aika lämmin, onko se teille hyvä juttu? No joo, että kyllä mä luulen, että se auttaisi meitä vähän. Että katsotaan nyt, että mitä. Kyllä mä luulen, että renkaat pitäisi ainakin toimia hyvin ja pitäisi olla ihan hyvä kisasäätökin, että voi tulla ihan hyvä kisa. Minkälaisella varikkotaktiikalla, montako pysähdystä aiotte tehdä? Lieneekö niin, että yksi on se ainoa oikea? No olihan viime vuonnakin Ferrari taisi käydä 2 kertaa, mutta eiköhän se ole 1 kertaa mitä tapaista. Yksi kysymys Kimi vielä tähän lopuksi, niin toi lähtöpaikka, niin onko se ongelmallinen ajatellen ekaa mutkaa, kun se on niin pirun tiukka? No ei kai se on sama ihan kumman puolella lähet vaan, tai mistä vaan. Että voi joku osuus sua taakse, jos käy huono tuuri.
kai se nyt menee ihan hyvin, se on sellainen tiukka, etteikä sen kaikkea tähän rauhassa. Okei, onnea kisaan. Onnea kisaan Kimille. Toivotaan, että 6. lähtöpaikka on hyvä paikka tänään ja tuo menestystä. Entäpä Mika Salo, 10. lähtöruutu, 5. kerran tällä kaudella. Mika, minkälaista kilpailua odotat? Kaikki näyttää hyvältä, että tulee olla hyvä kisa. Tuossa ekassa mutkassa kun selvii, niin sitten loppu on helppo. Miten tuo auto aamulla toimii? Jos toimii tuohon 5 minuuttia ennen loppua aika hyvin ja sitten vetoakseli tuli ulos tuolta perästä ja se hyötyi siihen. Onko se iso homma laittaa kuntoon? Ei, se on ilmeisesti, me ajettiin vähän liian pienellä jarrujäähdyttimillä ja se kuumeni noin laakerit niin paljon, että vetoakseli antoi periksi. Entä kilpailun taktiikka, jos mennään, niin onko siinä teillä niin varaa reagoida, ottaa huomioon eri tilanteet, mitkä tulee eteen? Joo, ja mä luulen, että kun me tehdään meidän päätös tuossa 12 aikaa, niin me pysytään siinä ja sillä selvä, että sitä ihan turha rupea kantaa ekstra bensaa täällä. Bensavaikutus on niin iso täällä, että ihan turha rupea kantaa mitään ekstra 10-20 kiloa mukana. Entä sitten auton nopeus ajatellen pahimpia vastustajia, luuletko, että pysytään hyvin vauhdissa mukana? No siltä se näyttää ainakin, että meidän suoravauhdit on ihan kohdallaan ja kierrosaika on aika hyvä, että kaikki näyttää hyvältä. Ei muuta kuin onnea kisaa. Onnea kisaa myöskin Mikalle, Jukka Milde täällä kommentaattorina. Nyt näyttäisi siltä, että varikkopysähdysten määrä jää kenties yhteen kertaan, mutta onko mahdollista, että esimerkiksi Ferrari ja Mika Salo lähtisivät liikkeelle mahdollisimman kevyellä autolla ja tulevat sitten tankkaukseen jo ennen puolta väliä? Niin kuin tuossa mainittiin aikaisemmin ja Kimikin otti esille sen, että Ferrari tosiaan ajoi viime vuonna 2 pysähdyksellä, mutta tosiaan vaikutus sille, että bensa on vähän tai paljon, se on suuri ja nyt sitten vaan katsotaan ensimmäisten kierrosten aikana, miten tuo varikkotaktiikka on valittu. Ja ratkaisevia hommia tässä kisassa on tietysti se, lähdetään lämmittelykierrokselle. Että selvitään tuosta ensimmäisestä kaarteesta ja kuinka luotettava tekniikkaa, moottorit joutuvat todella koville, 65% ylikin. Ja siellä jo ensimmäinen jää ruutuun. Oi, aivan tuolla. Renault, mutta pääsee kuitenkin muiden mukaan. Hyvä pieni vaaratilanne. Vaihde ei mennyt nähtävästi silmään. Trulli tulee starttaamaan lähtöruudusta 11. Ja tosiaan luotettavuus on ratkaisevassa asemassa. Ja kuten myöskin se taktiikan valinta. Se on tuosta ensimmäisestä kaarteista hirveästi kiinni. Renkaat uskotaan ainakin molempien rengasvalmistajien puolesta toimivan hienosti ja näin ehkä tämmöinen luotettavuus ja suora nopeus ratkaisee aika paljon tässä kisassa. Rata sijaitsee aivan Monzan idyllisen pikkukaupungin keskustan tuntumassa suuren puiston keskellä, kuninkaallisen puiston keskellä. Matkaa kaupunki Milanosta on tänne vain vajaat 30 kilometriä. Normaalisti se menee noin puolessa tunnissa, mutta tänään aamulla matka on kulunut pahimmillaan 3-4 tuntia. Rata on 5,7 kilometriä pitkä. Kaikkiaan kisakierroksia ajetaan 53 ja siitä tulee kilometreissä matkaa 306. Kaikki tämä on ohi, jos kaikki menee hyvin. Noin 80 minuutissa, toisin sanoen tuntia 20 minuuttia. Tosin jo viime vuonna se alitettiin, tunti 16 oli Montoyan voittoaika. Saa nähdä, rikotaanko tänään myöskin kilpailun keskituntinopeus. Se nähdään sitten, kun ruutulippu heiluu. Katsotaan näitä tilastoja tuonnempana. Mutta nyt sitten peukut pystyyn jokaisessa kodissa ja kisastudiossa, niin Utissa kuin Utsjoella. Kautta Suomen, myös siellä Hyvinkäällä, hyvä olo messuilla, Expertin osastolla, missä on tietojemme mukaan kaiken kaikkiaan paikalla liki 5000 ihmistä. Peukut ja varpaat pystyyn, lähtö on aina huippujännittävä tapahtuma ja seuraatte suoraa lähetystä Kanal Digitaalin verkosta. Formula 1 kauden 15 MM-osakilpailu legendaariselta Italian Monzan radalta. Ja paalupaikalla Juan Pablo Montoya. Hänen rinnalleen Michael Schumacher, toiseen riviin Ralf Schumacher, Rubens Barrichello. Ja kolmannessa rivissä Eddie Irvine, Kimi Räikkönen. 4. rivi David Coulthard, Petro Della Rosa. 5. rivi Jacques Villeneuve, Mika Salo. He lähtevät lähes vieri vierestä, hyvät kaverukset. 31-vuotias Villeneuve, kanadalainen, ja 35-vuotias suomalainen ratoja kolunnut ja monet hienot hetket muun muassa Italiassa täällä palkintokorokkeelle. Ferrarilla aikanaan noussut Mika Salo, mutta nyt sitten jännittynyt tilanne. Miten tästä lähdetään liikkeelle ja ennen kaikkea kuinka selviydytään ensimmäiseen mutkaan. Ross Brawn on siirtynyt tuonne takavasemmalle, hän kärsii selkäkivuista, mutta kuitenkin katsoo taatusti hyvin tarkasti nämä taktiset kuviot.
Samoin Williamsin puolella ankarasti mietitään ja ollaan valmiit improvisoimaan vielä nämä taktiset kuviot uusiksi siitä, mitä on tähän asti suunnitelmina tehty. Näin myöskin McLarenin puolella ja viimeiseen riviin Mark Webber, Alex Young tulevat omille paikoilleen. Turva-auto hakee vielä oman lähtöpaikkansa, jos tarvitaan. Yksi auto sieltä välistä puuttuu, Jarno Trullin auto. Trulli lähtee sieltä perältä ja liikennevalo tuo tulisen punaiset. Viimeinen viides syttyy ja tuhannet pasulat pauhaavat. Montoya saa hyvin, Schumacher tulee sieltä, mutta Montoya kuittaa eteen. Mikä on nyt tilanne, kun mennään ensimmäiseen mutkaan? Hirmuinen massa tulee sinne yhtä aikaa. Montoya on hyvin, Ralf Schumacher on hyvin, rintarinnan tulevat Williams-kuljettajat ja telovat toinen toisensa sieltä. Ralfko siellä ottaa ensimmäisenä tuon. Ralf ottaa ykköspaikan. Hän lähti kolmannesta lähtöruudusta. Sitten tulee siellä Montoya, Michael Schumacher, Barrichello ja kumppanukset. Williamsit ykkösenä, kakkosena. Ferrarit kolmantena ja neljäntenä. Sitten ovat McLarenit tiettävästi ainakin toinen McLaren. Onko Kimi Räikkönen tässä vaiheessa? On viidentenä. Eddie Irvine on kuudentena. Alan McNeesson seitsemäntenä. David Coulthard kahdeksantena. Salo yhdeksäntenä. Alan McNeesson on saanut aivan hirmuisen lähdön. Hänhän starttasi kilpailun kolmannesta ruudusta ja on tässä vaiheessa jo seitsemäntenä. Ja myöskin Mika Salo on nostanut itsensä yhdeksänneksi. Loistava lähtö suomalaiskuljettajilta, mutta olihan järkyttävän kovaa draamaa Williams-tallin kesken. Ralf Schumacher kolmannesta ruudusta oli kaikkein rohkein. Hän puristi miehekkäästi ratista ja polki niin paljon kuin sielu sietää pelkäämättä mitään. Mutta sen sijaan tuolla kioskilla 15 siellä nähdään myöskin kovaa taistelua. David Coulthard siellä oli tietyssä roolissa. Kimi pitää omasta paikastaan hyvän huolen. David olevan ilman etusiipeä. Davidin on tultava varikolle. Näin on, pääkuvakin kertoo. David tulee sieltä nopeasti varikolle. Varikolla ollaan valmiit jo vaihtamaan tuo etusiipi. Missähän se etusiipi on lähtenyt? Joka tapauksessa David Coulthard putosi tuossa lähtötilanteessa. Hän on tällä hetkellä tulosluettelossa vasta 10. Ja ensimmäinen kierros on tullut täyteen. Toistamiseen mennään jo tuon jännittävän paikan, eli ensimmäisen mutkan läpi ja sitten niin kuin näkyy Barrichello, hirmuinen taistelu tässä. Montoya on toisena, Barrichello kolmantena, Michael Schumacher on neljäntenä. Tämähän olikin näin päin vielä tämä Ferrarin paremmuus. Barrichello kolmantena, Michael Schumacher neljäntenä. Yllättävän vaisu tilanne Michael Schumacherilta. Hän ei halunnut tunkia liian räväkästi siihen ensimmäiseen mutkaan. Se oli selkeä tilanne se, että Montoya leikkasi erittäin läheltä Schumacheria. Schumacher vähän pelästyikin varmaan, koska se oli niin kuin aivan lähellä, että he eivät osuneet toisiinsa siinä ihan lähtötilanteessa. Ja siinä meni pasmat sekaisin. Ja samaan aikaan Ralf Schumacher lähti parhaiten kaikista näistä neljästä viivalta. Ja kuten näkyy, hän johtaakin nyt. Ja siinä vaiheessa sitten taas Schumacher jäi siihen sumppuun ja Barrichello pääsi siinä taas hyvin liikkeelle. Eli se oli hyvin tiukka. Nyt tulee uudestaan, mutta Montoya kun tämä tulee uudestaan, niin Mika Salo on tällä hetkellä 8. Kiitos sen, että David joutui jäämään tuonne varikolle ja Villeneuve otti huonon lähdön. Ja erittäin lähellä oli todellakin tuo Montoyan ja Schumacherin osuma. Ja sen takia Schumacher joutui rajusti löysäämään. Jää tuossa tilanteessa jopa ja siellä lähti neljänneksi ja siellä lähti tuo David Coulthardin siipi. Rankka tilanne, mutta siitä selviydyttiin ja siellä Montoyan raju veto suoraan Schumacherin eteen. Tämä näyttää olevan pikemminkin sääntö kuin poikkeus. Ja nyt sitten Schumacher varoo. Barrichello käyttää tilaisuuden hyväkseen ja katselevat molemmat tarkkaavaisesti, kuinka Williamsit taistelevat tuolla paremmuudesta. Ja näin hyvin se menee. Williamseista Ralf ottaa kärkipaikan ja Montoya tyytyy tuohon kakkostilaan. Ralf Schumacher on voittanut tällä kaudella jo yhden kilpailun. Montoya viimevuotinen paalupaikkamies, viimevuotinen voittaja, joutui tyytymään tappioon tuossa ensimmäisen mutkan kaksitaistelussa. McNishilta oli kyllä rakettimainen lähtö. Hän on tällä hetkellä Mikan edellä 7. Mika on aivan siinä perässä kiinni ja Panis taas hänen perässään kiinni. Siellä on tiukka nippu sijoissa 7, 8 ja 9. Kyllä, ja Panis otti loistolähdön. Hän oli 16 lähtöruutu ja nyt tällä hetkellä Panis on siellä 9. Se oli se ensimmäinen kaaren chicane, joka sekoitti, jolloin parhaat linjat siinä, niin pääsi hyvinkin. Osa pääsi kiihdytyksellä, mutta se oli myöskin aikamoinen sekasotku se ensimmäinen kaari ja siellä sitten jaettiin paikat uusiksi. Ja mahtavan hienoa, että kukaan ei siinä pahemmin osunut. Se, että David joutui siinä kärsijän rooliin. Hänen paikkansa on nyt tulosliuskassa. Hän on viimeisenä ja nousee sieltä varmasti aikaa myöten
todennäköisesti 10 parhaimman joukkoon, mutta tällä nopealla radalla se nousu ei ole kovin helppo. Barrichello on selvästi nopeampi tuossa Williamsin takana ja mielenkiintoista nähdä nyt ihan parin kierroksen sisällä nähdään se, että voisiko olla niin, että Barrichello olisi kevyemmällä autolla liikkeellä. Mutta nyt tuossa edessä, kun jos Ralfi on sanotaan yhdellä pysähdyksellä ja painavalla autolla ja vaikka Barrichello olisikin siellä takana kevyemmällä autolla, niin Ralfi joutuu jarruttamaan kaarteisiin niin paljon aikaisemmin, että se haittaa Barricellon toimintaa siellä, niin korjaa Montoya. Mutta selvästi nopeampi Barrichello on kuin Montoya. Kyllä, ja yksi kova nousija on ollut myöskin Jarno Trulli, joka joutui aloittamaan kilpailun kaikkien muiden takaa, niin tällä hetkellä hän ajaa siellä 11. Erinomaisen hieno suoritus italialaiselta Jarno Trullilta, todellakin muiden takaa ja tässä vaiheessa jo 11. Ja kun tuolla kioskilla 17 analysoidaan vielä tätä starttitilannetta, myöskin sitä missä David Coulthard sai tuon kontaktin, siellä näkyy myöskin hyvin selvästi se tilanne, kun Alan McNish kuittaa monesta ohitse. Ehkä vähän liikaakin oikaisten, mutta... Ei nimenomaan Mika ajaa tuolle sisälle ja siinä vaiheessa muut oli mennyt puhdasta linjaa pitkin ja Mika joutui sinne sisälle tipahti siinä McNishin. Ja nyt ohitus tapahtui. Siinä se kello on. Siirtyy. Hetkinen, mitä siellä oli? Konevika Ralf Schumacherilla. Kyllä, Ralfilla on Konevika Ralf Schumacherilla. Savua tulee oikein kunnolla ulos. Ja näin tulee sitten... Pari kello siirtyy kärkeen. Suoraan. Saman tien. Montoyakin joutuu antamaan tilaa Ralf Schumacherin. Ja uusi BMW-moottori sanoo kiittiä näkemiin. Aika yllättävä tilanne, että Montoyakin joutuu antamaan tuossa vaiheessa tilaa. Ja näin pari kello ottaa kilpailussa kärkipaikan. Näin kauan kesti Ralf Schumacherin tehokas huippumoderni BMW-mylly. 4 kierrosta tuli täyteen, kun hän keskeyttää. Ja nyt Montoya savuttaa täällä jo todennäköisesti. Onko niin, että hänelläkin menee moottori? Ei, kyllä ne oli jarrut. Kyllä siinä on ihan selvästi niin kuin... Nyt hän on molempien Ferrari-kuljettajien välissä. Jännittävä taistelu. Ferrari-fanit seisovat jo tuolla. Toinen on jo kärkipaikalla. Ja nyt on enää ajan kysymys, kun myös toinen kuljettaja nousee turvaamaan Ferrareiden suurta unelmaa. He hakevat kaksoisvoittoa. Ja tuleeko täältä? Rohkeneeko Schumacher nousta Montoyan rinnalle? Ascari mutkassa ei sentään vielä tuossa jarrutuksessa. Nyt sitten tulee jälleen tämä tarkkailuvaihe. Lähestytään paraboolikaa mutkaa. Mennään tätä pitkää takasuoraa, jossa nopeudet nousevat 350 tasolle. Nyt tulee pieni jarrutus, mutta tämä on huono ohituspaikka. Sen sijaan nyt sitten jälleen, kun paraboolika on taivutettu ja taitettu, pääsuora avautuu. Schumacher tulee lähelle. Pääseekö hän? Hän pääsee yllättävän helposti rinnalle ja menee kakkoseksi. Ja näin on Ferrareilla tässä kilpailussa, kun 5 kierrosta on tullut täyteen kaksoisjohto. Tämä viittaa kyllä hirveästi siihen, että toi auto on raskas Montoyalla, koska hän ei pysty jarruttamaan ollenkaan niin kuin aikaisin. Äskenkin meni jarrutus pitkäksi, mutta selvästi kovempaa, siis niin merkittävästi kovempaa menee Ferrari suorilla, että hohoi. Tässä oli nämä ennusmerkit jo eilen aikaa jo jälkeen, kun Williams-tallin päällikkö, toinen omistajista Patrick Head, kertoi oman pessimistisen näkemyksensä juuri siihen, mikä on sitten aika-ajon ja kilpailun välinen ero, niin kyllä hän oli vähän sitä mieltä. Siinä näkyy nyt sitten se Montoyan jarrujen lukkiutuminen. Siinä ihan selvästi tuli joku vika jarruihin. Kyllä, ja samalla pitää todeta se, että Irvine on noussut 5. ja Salo tällä hetkellä 7. Erittäin hyvin Räikkönen on 4. McNishistä nyt nopeasti ohi on aivan kiinni siinä. Pari kello kärjessä, Michael Schumacher 2, Montoya 3, Kimi Räikkönen 4. Räikkösen ero on Montoyaan on 6,3 sekuntia, mutta mikäli tuo Montoyan meno on yhtä levotonta myös jatkossa, Kimi tulee tässä heidän pitkään jatkuneessa kaksintaistelussa jälleen tasaamaan puntit. Toivon mukaan näemme pian Kimin auton keulan ujeltavan vauhdikkaasti tämän lentävän Williamsin rinnalle ja saman tien myöskin ohitse, mutta niin kuin näkyy, kyllä siinä vielä eroa on aika paljon. Kimi tulee tuolta taaempaa. Tässä on Michael Schumacher ja Montoya. Jarrut ovat hirvittävän tärkeässä roolissa täällä Monzan radalla. Siellä Mika Salo, hän on 7. Heillä on nyt tehokas moottori alla, uusi mylly. Ensimmäistä kertaa kilpailussa mukana ja toivottavasti nyt se kestää myös. Alan McNish on hänen edellään 6. Salo siis 7. Jotkuthan sanoivat, että jopa 70% kilpailukierroksesta ajetaan
flat out talla pohjassa, mutta ei se nyt varmasti ihan niin ole. Kyllä näitä hitaampiakin mutkia sen verran tähän reitille mahtuu per ratakierros. Siinä näkyy, kuinka Mika Salo ajaa ja hänen takanaan on Oliver Panis. Panisilla on ilman muuta hirmuinen näytön paikka. Hän haluaisi tässä nyt Bartallin autolla vielä ohittaa Salon. Se olisi tietysti hurinta nöyryytystä, mitä kaikkeen tähän viime viikkojen aikaiseen spekulaatioihin ja tallisiirtoihin ja paikkavaihdoksiin. Siellä on mennytkin nyt ohi. On tullut. Panis ajaa jo Salon edellä. Panis on 7. Salo 8. Näin se ohitus sitten siitä tuli. Tässä Alan McNish, sitten Panis, Mika Salo. Harmin paikka, että Mika joutui tuossa tilanteessa antautumaan. Kisa on vielä pitkä. Mä uskon, että tässä on nyt vähän semmoistakin, että kisa on vielä pitkä. Ihan turhaa. Otetaan ihan rauhallisesti. Otetaan rauhallisesti, joo. Ja mielenkiintoista nähdä, kuinka Hondan moottorit kestävät tämän viikonlopun aikana. Ainakin tuolla Belgiassa 2 viikkoa sitten niitä paukkuu oikein urakalla. Ja sama tahti jatkui vielä viime viikolla täällä Monza Texasissa. Eli mielenkiintoista nähdä, kuinka Honda saa koneensa kestämään. Siinä mielessä mielenkiintoista, että kisa ei ole ollenkaan pitkä, koska tämä on koko sarjan kaikkein lyhin kilpailu. Ja nyt siitä on tosi paljon. Kilometrejä on kuitenkin yhtä paljon. Se on totta. Nopeudet ovat hurjalla tasolla. 7 kierrosta on nyt takana ja siinä näkyy tuo järjestys ja näkyy nuo erot. Ja saattaa hyvinkin olla, että tämän kilpailun aikana rikotaan myöskin kilpailun keskinopeusennätys, joka on tähän asti ollut Peter Ketinin hallussa ja 242,6 kilometriä tunnissa. Viime vuonna Monzan voitto keskinopeus oli 239,1. 239,1 ja se ero on hyvin pieni. Nyt tulee Panis kohta McNishistäkin ohi. Ja siinä on nyt sitten taistellaan 6. paikasta. Oliver Panis Honda-autollaan yrittää saada nyt skottikuljettajan Alan McNishin kiinni. Parapolikan mutkaa lähestytään ja täällä tulee nyt sitten draamaa, kun Sumilla menee leveäksi. Vähän leveäksi. Ei onneksi tuon enempää. 45 kierrosta on vielä jäljellä. Oli hyvin surullinen kilpailun alko Williams-tallilta. Montoyalla jarruongelmia ja sitten Ralf Schumacherin auton moottori ei kestänyt kuin vain 4 kierrosta. Loistava startti, erinomaisen hyvä avaus, tilanteen haltuunotto, niin kuin sanotaan jalkapallossa pesäpallossa, mutta tekniikka puuttui peliin valitettavan varhain ja se oli sitä myöten selvää. Näin lähelle tulee Oliver Panis, Al McNishia. Helposti tuleekin. Selvästi mä veikkaisin kyllä, että tässä on siellähän on barilla käytössä myöskin Hondan tehokkaampi moottori, mutta ymmärtääkseni siinä valittiin enemmän sitä moottoria, joka Williamsin puolelle. Mutta tämä vauhtiero nyt Toyotaan nähden on aika merkittävää. Veikkaanpa jälleen kevyempää auto. Niin, ja jos ajatellaan, että Panis starttasi kisan todellakin 6. Nyt tulee ohitus. Niin kyllä se osittain selittää sen, että nyt mennään lujaa, jos auto on kevyt. Ei aivan vielä onnistunut tuo ohitus, mutta lähellä se oli. Panis tuli jo rinnalle tuolla Variante Ascari-mutkaa edeltävässä pitkällä suoran pätkällä, missä nopeudet nousevat 350 päälle kuutosvaihteella, mutta se ei onnistunut. Ei se onnistunut myöskään täällä Parapolikaa lähestyttäessä. Tämä mutka on aina vedettävä varovasti, kieli keskellä suuta, se on epäsymmetrinen ja nyt avautuu jälleen pitkä suora, mutta Hondasta ei nyt löydy sellaista tehoa, että pitkällä suoralla päästäisiin haastamaan väkivahva Toyota. Ja se pitää rakentaa niin kuin monta kaaretta ennen, se pitää jo sieltä sillan alta rakentaa tämä ohitus tähän pääsuoralle. Kuitenkin hän pystyy tuon jarrutuksen selvästi jättämään myöhäisemmäksi, mutta Parapolika on sikäli ratkaisevassa asemassa, että se pitää pystyä ajamaan niin kovaa kuin mahdollista, jotta se suora nopeus on kohdalla ja se pitää aloittaa sieltä sillan alta jo sieltä silloin jälkeistä chikaanista se rakentaminen. Niin kuin olemme huomanneet, Ferrareita ei ole näkynyt pitkiin aikoihin enää kuvassa. He ovat menneet menojaan. Barikellolla kärkipaikka, kun 9 kierrosta on ajettu. Yllättävää, että Rubens Barrichello johtaa sittenkin tätä kilpailua, vaikka hän lähti 4. ruudusta. Se on sinällään hienoa hänen kannaltaan. Michael Schumacher on jo lähes 9 sekuntia jäänyt hänestä. Merkkejä selvästi siitä, että Barrichello on kevyemmällä autolla ja kenties tulee aika pian. Siellä on Takuma Sato. Takuma tai Giancaso. Taitaa olla Sato. Vähän tuosta kypärästä joo.
saattaa hyvinkin olla, että pari kello tulee aika pian jo renkaiden vaihtoon ja tankkaukseen. Pian se nähdään. 10 kierrosta on ajettu. Vielä 43 jäljellä. Pari kellolla vähän siinä jarrutuksessa ja vaikeuksia. Kun katsotaan Michael Schumacher, hän on nyt jo 10 sekuntia jäänyt. On kakkospaikalla. Montoya jäänyt jo 16 sekuntia pari kellosta. Räikkönen 4. jäänyt. Montoyasta 7 sekuntia. Räikkönen ajoi nopeimman kierroksensa. Hänellä näyttää kulkevan hyvin. Hän tekee omaa hyvää turvallista työtä. Ihan lähellä ei ole ketään. Eddie Irvine on 5. 2 sekunnin päässä. Tässä oli mielenkiintoinen Satoon liittyen nyt kun näkyy kuvissa, niin Eddie Jordanhan sanoi tuossa haastattelussa juuri ennen lähtöä, että hän vain sanoi Satolle, että ei sun tarvii nyt enää todistella kenellekään mitään. Että kyllä me tiedetään, että sä oot nopeet ajaa nyt vaan kunnon vahvan kilpailun. Että kyllä se vähän se on merkkiä siitä, että olisikohan se parempi vaihtaa se kuljettaja ensi vuodeksi. Panis kyllä panee kyllä McNishin koville. Kyllä. Mutta yllättävän hyvin Alan McNish pystyy pitämään paikkansa. Se on hienoa ammattimaista työtä häneltä. Alan McNish siis 6. ja kaikki me tiedämme ja Alan McNish erityisesti kuinka tärkeää on pitää siitä pistepaikasta kiinni. 6 parasta saa siis maailmanmestaruuspisteitä ja Alan McNish on nyt siinä viimeisellä paikalla ja pitää tiukasti kiinni omista mahdollisuuksistaan ja tavoitteistaan. Eddie Irvine kertoi tuossa ennen kilpailua, että heillä on 2 asiaa, jotka saattavat heitä surettaa taikka ovat eräänlaisia ongelmia, jotka saattavat tulla esille. Toinen on niistä jarrut ja niiden kestävyys ja sitten toinen on takarenkaiden mahdollinen rakoille meno. Ja se sanoo, että jos noin 2 ongelmaa pysyvät poissa, niin silloin he pystyvät ajamaan hyvän ja vahvan kilpailun. Ja tietysti tämä koskee aika montaa muutakin ja varsinkin tässä ennen paramodikaan, kun on kevyt jarrutus, siinä usein nähdään tuota tummaa pölyä, kun tulee tuolta jarrutuksesta, kun painetaan jarruja. Viime vuonna Michael Schumacher kävi kierroksilla 18 ja 40, pari kello 19 ja 41 renkaiden vaihdossa. Ja se on kyllä mielenkiintoista myös sitten katsoa, että missä vaiheessa he tekevät nämä stopit. Nyt Schumacher jää koko ajan sekunti per kierros. Se on ollut merkki ja se on ollut tapa. Sen sijaan pari kello vauhti vaan kiihtyy. Hän heittää jälleen violetin värisen tuolle ensimmäiselle väliaika-asemalle. Auto kevenee, vauhti kovenee ja erot tuolla kärjessä kasvavat ja jälleen hyvä merkki siitä, että 2 pysähdyksen taktiikalla pari kello olisi tässä liikkeellä. Ja Kimi ottaa pikkuhiljaa Montoyaa kiinni. Tuo ero oli edellisellä kierroksella 7,2 ja nyt tällä hetkellä se on 7 tasa. Tässä mennään kyllä nyt sellaisella riskirajalla, että kyllä. Tässä saattaa vielä pellit paukkua nyt ja pleksit lentää. Nyt tulee rinnalle, ei pääse. Ei päässyt vieläkään ohitse. Onneksi näitä Kanal Digitaali monikanava järjestelmän ruutuja on niin paljon, että voi seurata. Muun muassa kioskilla 15 seurataan tätä jännittävää kaksintaistelua aivan herkeämättä. Siellä menevät siis Alan McNish ja Olivier Panis. Ja jos tässä vielä 35-vuotias ranskalainen ahnehtii yhtä kovalla tempolla mitä tähän asti Alan McNishia, niin tässä vielä todellakin flexit lentää, mutta McNish tulee varikolle. Hän tulee nyt stopilla kärkimiehistä ensimmäisenä. Tämänhetkisen taulukon mukaan kärkimiehistä on ajettu ainoastaan 12 kierrosta. Ja nyt mitataan sitten Toyotan valmius, kuinka hyvin he selviävät tässä renkaiden vaihdossa. Aika hitaasti menee varsinkin vasen eturengas. Kyllä. Koko ajan toimitaan kuin hidastetussa filmissä. Kyllä, ei minkäänlaista tsemppiä. Ei ollut valmistauduttu varmaan. Siltä näyttää, että tämä oli. Ja nyt onko niin, että taisi konekin vielä sammua tuohon. Nyt oli kyllä. Aivan törkeää toimintaa. Ja hän pääsee 20. Tässä vaiheessa 7. Se on totta. Mutta kun kuljettaja on 6. niin miten voi Toyota missata tällaisen tapahtuman ja toiminnan? Se oli kuin... Kyllä renkaatkin oli paikallaan, mutta siinä liikuttiin niin kuin... Tämä oli kuin Hotakaisen elokuvasta renkaan vaihtaja, joka tulee 4. aivan pian ulos. Se oli hidastettua. Siellä katseltiin revontulia ihan rauhassa. Mika joutuu kyllä aika koville Sauberien kanssa. Nyt on Mika Salo hienosti pääkuvassa ja hänen takanaan on sitten Nick Heidfeld. Salo 7. Heidfeld 8. Panis nyt otti tuon 6. paikan. Olipa. No joo, parempi odottaa ehkä enemmän tietoa siitä, mitä tuossa tapahtui, mutta kyllä niin hitaasti meni.
Barrichello ajanut siellä jälleen huippuhyviä kierrosaikoja. Ero 13 sekuntia Michael Schumacheriin. 13 sekuntia. Montoya 10 sekuntia Michael Schumacherista. Ferrarilla on loistava kaksoisjohto. Ainoastaan tekniset murheet, varikolla tapahtuvat toimenpiteet voivat viedä tämän suuren unelman täyttymyksen Ferrari-faneilta tänään Monzan hienolla radalla. Ferrari komeasti kaksoisjohdossa ja Barrichello heittää nyt keskimmäiselle jaksolle jälleen violetin värisen. Ajaa hirmu hyviä kierrosaikoja koko ajan. 1.24.1, Schumacher 1.24.9. 80 ero. Montoya 25.8. Räikkönen neljäntenä 26.3. Ei olla vielä edes lähellä sitä tasoa. Ja lopettaa kisan siihen. Ai jaha, Alan McNissin kilpailu päättyy siihen. Ei olla vielä sillä tasolla, mitä mentiin Kimi Räikkösen osalta aamun lämmittelyssä. Ei nyt kaukanakaan siitä, sekunnin päässä. 1.25.3 aamun lämmittelyssä. Ja nyt Räikkönen ajaa 1.26.3. Ollaan sekuntia todellakin hitaampia, mutta aivan pian auto kevenee sille tasolle, että ollaan juuri tällä aamun warm-up kierrosaikatasolla. Ja Alan McNish joutuu keskeyttämään. Kyllä se syy oli siihen hitauteen se, että siinä tutkittiin muita asioita ja sen takia ei pidetty myöskään sitten kiirettä noiden renkaiden kanssa, koska tiedettiin, että varikkopysähdys tulee kestämään kauemmin. Oliko mahdollisesti jotain? Hän näytti siinä jotain, että joku puuttuu tai on irti, mutta... Oliko mahdollisesti vetoakseliongelmat, kun siellä takana nimenomaan linkutetaan näitä pyöriä? Kyllä, ja hän niin kuin näytti käsilläkin, että jotain on irti. Voisiko olla just se sama vetoakseliongelma, mikä Mika oli aamulla, eikä Mikahan tulkitsi tilanteen, niin kyllä siellä vetoakselia siellä nyt kokeillaan kovasti kioskilla 17. Mika sanoi, että se johtui mahdollisesti siitä, että jarruissa oli liian vähän jäädytystä ja laakerit kuumenivat ja aiheuttivat sen, että pääsi irti sieltä. Mutta McNish istuu autossa edelleen. Saattaa olla, että Toyota kuittaa Alan McNishin osalta tämän vielä niin kuin testaamiseksi. Siellä nyt on Eddie Irvinella, Evan Pedro Della Rosalla ja Felipe Massalla kovaa vääntöä. Della Rosa taitaa voida pitää omaa paikkansa. Siltä näyttää. Hän ajautuu pahasti tuossa nurmikolle. Massa kiertää niin kuin oikein on rataa, mutta ei päässyt vielä ohitse. Barrichello, Michael Schumacher, siinä kärkikaksikko. Montoya kolmantena, Räikkönen mainiosti neljäntenä ja ajaa nyt kilpailun nopeimman kierroksensa 1 nopeammin kuin aiemmin. 1.26.2. Eddie Irvine on viidentenä, Panis kuudentena, Salo seitsemäntenä. Ihan hyvin suomalaiset ovat mukana. On, mutta on hirveä ero niin kuin Mikan kierrosajossa verrattuna Panisiin. Mika ajaa 27.6 ja Panis ajaa 25.3. Eikä nyt jos Mika on yhdellä stopilla tosiaan liikkeellä. Se selittäisi kaiken. Kyllä, mutta nyt on liikaa tulee eroa kohta Panisiin. Se on 8 sekuntia jo. Ja tästä tulee tämä bensa-efekti nyt, että tämä on just se uhkapeli, mitä pelataan. Jos se auto rupeakin kulkee, vaikka renkaat kuluu noin hyvin ja se vauhtiero on noin suuri, niin se saattaa niin kuin antaa sen edun sille 2 stopille siinä vaiheessa. Koska ero on nyt tällä hetkellä jo Panisille Mika vielä tosiaan 8 sekuntia. Erkki Mustakari, kun siellä olet varikolla tarkkailut tätä tilannetta, niin tuliko minkäänlaista tietoa tästä Ferrarin kuviosta? Ovatko he mahdollisesti 2 pysähdyksellä? Ei valitettavasti, mutta niin kuin tiedämme, niin Ferrari on käyttänyt joissakin kisoissa sitä taktiikkaa, että toinen kuljettaja täysin erilaisella taktiikalla kuin toinen. Ja kyllä nyt tuo Barrichello vauhti suhteessa Schumacheriin viittaa siihen, että miehet todellakin ovat erilaisella taktiikalla. Onko se sitten se, että bensan määrä kilpailulla Della Rosa Schumacherilla selvästi suurempi, vaikka molemmat vain yhden. Ja Pedro Della Rosan kilpailu päättyy eturenkaan hajoamiseen. Tuleeko radiosta jotain? Hän yrittää päästä varikolle. Matka on vähän turhan pitkä. Matka on kyllä pitkä ja vaarallinen suora tuo paraboolikan mutkaa edeltävä pitkä suora. Mitä siellä tapahtuu? Oi! Felipe Massa! Sen takia Pedro nostaa kätensä pystyyn ja ihmettelee, että mikäs tää nyt on tämmöinen. Uskoisin, että jonkinlainen sanktio kenties. Saattaa tulla. Se oli aika paha. Toisaalta voidaan kyllä sanoa, että se oli aika lailla myöskin kilpailutilanne vaan. Kyllä, Uwe Andersson.
I'm not sure at the moment. There is something with the suspension, but we have to have a look. I don't know exactly. But Mika's going fine still? Mika is going fine for the moment. We have a long way to go. Thank you. Eli epäillään jousituksessa oleva vikaa, eli ripustuksessa siellä takana. Mutta Uwe Andersson ei vielä tiennyt, mikä se vika tällä hetkellä on. Tällä hetkellä Mikan auto toimii ainakin ihan toistaiseksi hyvin tänä Uwe, mutta vielä on pitkä matka mennyt. Kyllä nöyryyttävä tilanne David Coulthardille, mies joka on ollut monta vuotta elättelemässä maailmanmestaruustoiveita. Täällä on paljon hiekkaa, sitä on muun muassa tuonut Michael Schumacher tuohon radalle. Pari kertaa mennyt aika leveäksi, mutta katsokaa tilanne. Rubens Barrichello johtaa ja nyt siellä on Massa. Pyörii hiekalla, onko hänellä nyt sitten... Ei näyttänyt ihan siltä, oliko takapyörä tyhjentynyt, mutta hänkin joutuu keskeyttämään. Yllättävän paljon on keskeytyksiä jo tässä vaiheessa. Tuleeko radioliikenteestä, mutta juuri tämä nöyryyttävä hetki. David Coulthard joutuu antamaan jo kierroksella. Jää kierroksella ohitettavaksi, kun 16 kierrosta oli ajettu. Nyt on ajettu jo 17 ja tässä näkyy Felipe Massalla ongelmia. On siellä! Se oli se rengas, joka osui siihen. Kyllä, takarengas. De La Rosa sanoi, siellä on ripustus tai rengas, niin vaurioitunut siinä iskussa. Ainakin toi sama rengas osui siihen. Sauberilla ollaan valmiit vaihtamaan renkaat, mutta sinne jää kyllä autosta, joo. Massa jää Taitaa olla tuonne. haitteelti vuoda tuolla varikolla. Salon kannalta tietysti hyvää, niin Mika saa tuohon vähän hengähdystä, ettei tarvitse olla koko ajan silmät peileissä. Mutta toisaalta Heidfeld ja Trulli, samoin Button ovat hyvin lähellä. Alta sekunti on Heidfeld. 0,2 on Heidfeld ja Trullin välinen ero. Hyvin lähellä Mika Saloa, niin kuin tässä näkyy. Nyt tullaan! Ferrarilla tullaan ja mennäänkö suurin piirtein viimevuotisen käsikirjoituksen mukaan? Michael Schumacher tuli, kun 18 kierrosta oli ajettu. Nyt on ajettu 18. Rubens Barrichello tuli viime vuonna, kun oli ajettu 19 kierrosta. Silloin heille ei tullut voittoa kilpailusta, vaan sen otti Williams ja Montoya. Taitavalla ajollaan ja taktisilla vedoillaan. Kumpi tulee Ferrareista ensimmäisenä? Tässä olemme Rubens Barricellon kyydissä. Barrichello ajaa ainakin niin kovaa tällä hetkellä. Samoin Schumacher kyllä parantaa, mutta Barrichello ajaa todella kovaa tällä hetkellä. Barrichello ja Schumacherin välinen ero on 17 sekuntia pyöristettynä. Ja nyt katsotaan, hän vetää oikealle ja tulee sisään. 18 kierrosta on ajettu. 19 tulee hänelle täyteen, kun hän ohittaa maalilinjan. Barrichello ja nyt katsotaan, kaikki menee varmasti hyvin ja jännittävää katsoa, onko Schumacher samalla taktiikalla vai onko hän vain yhden pysähdyksen taktiikalla. Hän lähtee räväkästi 8,4. 8,4 Rubens Barrichello ja niin kuin Mika Salo sanoi, että kyllä täytyy olla aika paljon siviilirohkeutta, että ottaa 2 pysähdyksen taktisen kuvion, koska varikon ohi mennään 350. Se on erittäin pitkä vielä tuo varikko suora, siinä palaa paljon aikaa, mutta kun Barrichello lähti 4. ruudusta, he näkivät tämän ratkaisun parhaimmaksi mahdolliseksi ja katsotaan nyt, tietävätkö he mitä he tekevät. Se nähdään sitten kun ruutulippu heiluu, mutta tässä vaiheessa Barrichello putoaa jonkin verran ja otetaanpa mielenkiinnosta nyt sitten kun kierros täyttyy Barricellolta. Kuinka kauan tuohon varikolla käyntiin menee, kun normaali ratakierros on 1.23, 1.24. Ja panis varikolla ja nostaa Salon 6. Salo nousee sieltä lähes 10 sekuntia. 9,8 oli Oliver Panisin visiitti. Hän oli 2 pysähdyksen taktiikalla, niin kuin Jukka tässä vieressä jo aiemmin vähän laskeskeli. Ja arvioin, siinä oli silloin ennen kuin Panis tuli varikolle, niin Mikan ja Panisin väliä oli 12 sekuntia. Se tipahti nyt 9,5 sekuntiin, kun Panis ajoi sisään ja Mika tuli täysillä ohi. Mika otti siinä sitten 3 sekuntia kiinni. Siinä on Trulli aivan Mikan takaluukussa kiinni. Armoton taistelu. Ja Mika on selvästikin aika kova ja hän joutuu puristamaan aika kovaa, koska auto käyttäytyy hyvin levottomasti äskeisessä kaarteessa. Mutta niinhän kilpa-autolussa yleensä puristaa lujaa. Se on totta, se on tapana ja se on tyylinä. Siinä avautuu tämä pitkä pää suoraan. Tullaan leveää suoraan ja armoton jarrutus. 360 kilometriä kuutosvaihteella. Vain 150 metriä on kuljettajat arvioineet menee aikaa siihen, kun
Mennään ykkösvaihteelle ja pudottaudutaan tuon ensimmäiseen tiukkaan sikaniin. Sitten kurva grande, täällä menee Michael Schumacher. Hän johtaa kilpailua tässä vaiheessa. 1.48 oli tuo parikellon kierrosaika. 1.48, eli siihen meni 24 sekuntia tuohon pysähdykseen. Laskinko oikein? Laskin Kyllä, oikein. hyvä. Hyvin laskettu. Ja järjestys Michael Schumacher kärjessä, parikellon toisena, Montoya kolmantena, Räikkönen mainiosti neljäntenä, pidä peukut pystyyn, pidä paikka. Irvine viidentenä, Salo kuudentena, niin ikään. Mainiosti menee suomalaisilla ja nyt sitten kun tulee vielä vähän puhuria joka puolelta, niin suomalaiset pikkusen vielä sieltä nousevat. Tekniikan pitää kestää tänään, siitä lähdetään. Michael Schumacher ja tässä raksuttaa kello sitten kuinka kauan ja kuinka pitkä on tämä ero parikelloon. Parikello tulee lähtölinjaa, taittaa aivan pian ja sieltä nämä rapsähtävät kellot sitten 11,9 sekuntia. Ja sitten kolmantena oleva Montoya, hän on 5,5 sekuntia parikellosta. Kyllähän tämä taktinen kuvio meni aika hyvin, mutta täytyy muistaa, että Montoya käy vain kerran ja parikellon täytyy tulla vielä uudelleen. Ja siellä Minardi on joutunut keskeyttämään. Näin ollen 5 kuljettajaa on jo ajanut autonsa tuonne radan reunaan. Michael Schumacher ja Takuma Sato. Näin mennään täällä, Sato on 16 ja Lesmo kakkosessa. Sumi vetää aika leveäksi joka kerta tuon. Ja sitten sukelletaan tälle varjoosalle kujalle. Mennään sillan alta ja sitten variantti Askari, tiukka jarrutus. Ja siellä on Takuma Sato pahassa paikassa, mutta Sumi ei ota riskiä tuossa. Ilmeisesti näytetään Takumalle. Pitäisi ainakin näyttää sinistä lippua. On näyttö aika paljon heilutettukin tuolla jo. Että ja se näkyy myöskin hänen autossaan. Nyt se tulee tämä tilanne. Sato antaa tietä. Hurjan tehokkaalla Ferrari-moottorilla. Michael Schumacher puristaa ohitse. Hän johtaa kilpailua parikellon toisena. Suuri unelma on täyttymässä. Toivottavasti myös myllyt kestävät. Tekniikka kestää kaikella tavalla Ferrari-autoissa. Näin italialaiset saavat heille, voisi sanoa, kauden tärkeimmässä kilpailussa nauttia suuresta urheilujuhlasta. Ferrari haluaa tarjota juuri tänään suurimmat mahdolliset herkut. Tässä näkyy vielä hidastettuna tämä Minardi-auton vetäytyminen pois kilpailusta. Suurimmat herkut. Maailmanmestaruus henkilökohtaisella sekä merkkipuolella on jo varmistettu aikaa sitten. Nyt on se aika, jolloin he voivat tarjota suuren juhlan, suuren nautittavan hetken, oikein karnevaalishown kaikille Ferrari-ystäville. Sitä täällä haetaan. Ferrari-puolella varikolla käyskennellään hyvin rauhallisesti. Ei mitään kiirettä mihinkään suuntaan. Michael Schumacher on yhden pysähdyksen taktiikalla. Sen sijaan Renault. Siellä valmistaudutaan. Flavio Briatoren miehet ovat valmiina tosi toimiin. Kumman renkaat siinä on mukana. Ei näkynyt nimilappua, ei lyhenteitä. Trulli tulee näin. Kun on ajettu 22 kierrosta. Nyt on ratkaiseva kohta Mikan kannalta. Erittäin jännittävä. Mika tietää tilanteen, nimittäin hän paransi äskeisen kierroksen. Hän on varmaan tulossa kans kohta sisään. Nyt näillä kierroksilla tämä ratkaistaan. Se oli 0,4 eroa, kun Trulli tuli. Ja hänellä pikkusen meni tossakin. Meni puoli sekuntia ainakin. Eikä tiukka. Joo, eli siellä hänet otettiin sisään normaalia aikaisemmin, koska hän oli jäänyt Mikan taakse jumiin. Eikä laskelmat jouduttiin muuttamaan kisan aikana. Tällä tavalla ne taktiset kuviot muuttuvat. McLarenin puolella Kimi Räikkönen ajaa. Ja hänkin ajaa nyt nopeinta kierrostaan. Edellinen kierrosaika 1.25,6. Nyt tulee vihreää tuonne taululle. Merkiksi siitä, että Kimillä on kova vauhti päällä. Toivottavasti viimeinenkin kolmannes menee hyvin. Menee se 1.25,2. Jälleen muutama sadasosan hän nipistää tuosta ajasta pois, mutta ei vieläkään olla ihan sillä tasolla, mitä aamun warm-upissa mentiin. Auto kevenee kuitenkin koko ajan ja lähestytään kilpailun puolta väliä aivan pian. 30 kierrosta vielä, 53 ajetaan kaiken kaikkiaan. 23 on ajettu. Ei olla ihan vielä puolivälissä. Nyt ollaan Battonia valmiit ottamaan sisään Renault puolella. Ja näin me olemme sitten Kimi Räikkösen kyydissä. Siinä näkyy 6 sekuntia on tuo ero Eddie Irvineen ja se kasvaa. Oli 5,8 edellisellä kerralla, nyt se on reilut 6.
Tällä hetkellä Salo paukuttaa koko ajan nopeimpia kierrosaikoja. Omia nopeimpia kierrosaikoja, viimeinen 26.8. Ai kun hienoa. Hieno tunne. Molemmat suomalaiset ovat pistetaistelussa mukana. Kimi Räikkönen myöskin mukana taistelemassa tämän kilpailun palkintokorokepaikoista. Mutta käykö tässä niin, että muiden tallien ainoaksi mahdollisuudeksi on kerätä armopaloja Ferrarin täyteläiseltä pöydältä? Siltä se vähän näyttää. Ferrarit kaksoisjohdossa ja tässä vaiheessa Williams Montoya on kiinni tuossa palkintokorokepaikassa ainoana jäljellä olevista paikoista, eli 3. paikasta Kimi Räikkönen 4. mutta siinä heidän kesken tullaan vielä näkemään toivon mukaan jämäkkä taistelu. Tosin ero on 12 sekuntia melkein. Räikkönen 4. 11,3 sekuntia hän on jäänyt Montoyasta. Mutta mitä ovat sitten nämä varikkokuviot, kun tässä tilannetta rakennetaan eteenpäin? 24 kierrosta on tullut täyteen. Aivan pian ollaan kilpailu puolivälissä. Tässä kilpailua johtavaa suuri saksalainen, 5-kertainen Formula 1 maailmanmestari ajaa hirmuisessa hurmiossa. Hän tietää, että tämä yleisö osaa parhaiten antaa tunnustusta hyvin tehdystä työstä. Näin on siellä sitten Button. Savu vaan nousee tuolta jarruista, että kyllä jarrut ovat täällä todella kovilla. 9,6 sekuntia 20 meni siinä vielä pidempään kuin tallitoverit rullilla. Hän pääsee siihen trulli edelle. Hän ohitti trullin. Kyllä. Silti, vaikka varikkopysähdys kesti hiukan kauemmin. Salo on tässä vaiheessa 6. edelleenkin, eikä Toyotalla näy varikolla minkäänlaista vipinää vielä. Todennäköisesti mennään 2-3 kierrosta ainakin. Joo, ja mikä on nyt 6. tällä hetkellä tosiaan, mutta 20 sekuntia jo Irvineista jäänyt ja koko ajan jää enemmän. Kyllä Jaguari kulkee hyvin. Yllättävän hyvin, ja pakkohan meidän on ottaa tämä aspekti jälleen ja näkökulma esille siitä, että mitä Mika Salo tekee ensi kaudella. Kuinka pitkällä ovat sopimusneuvottelut Jaguarin mahdollisesti Jordanin kanssa? Jukka Mies, jos kuka, niin sinulla on parasta mahdollista tietoa siihen liittyen. Ei, tilannehan on ihan sama kuin ennenkin, eli tutkitaan vaihtoehtoja ja merkittävässä roolissahan tällä hetkellä siirtomarkkinoilla on se tilanne, että Ford on tekemässä tällä viikolla päätöksiä siitä, millä tavalla he ovat mukana Formula 1 ensi vuonna, eli miten Jaguarin tulevaisuus ja mikä on sitten tämä Fordin ja Jordanin välinen sopimussuhde ja millä tavalla nämä kaksi projektia liittyvät toisiinsa tai eivät liittyä. Nämä asiat vaikuttavat kuskimarkkinoihin ja kyllä siellä selvästi on nyt liikehdintää. Jos ajatellaan Mikan kannalta, niin jos kilpapaikkaa haetaan ja yritetään neuvotella, niin nämä kaksi talliahan ne on, mistä se luulisi löytyvään. Arosi on hyvin pysynyt merkki. Okei, Minardikin on siellä listoilla sillä tavalla, että hekin hakevat toki kuljettajia. Jos ajatellaan järkevästi ja Mika tosiaan haluaisi ajaa ensi vuonna kilpaa, niin kertahan se löytyy niin kuin tässä tapauksessa Fordin puolelta se koko homma. Mutta tällä hetkellä tilanne on hyvin kartoittava edelleenkin. Mika on monta kertaa jo sanonut viime aikoina sitäkin, että hän haluaa ajaa nyt tämän kisat loppuun ja sitten katsotaan missä oikeasti mennään. Ja hyvät katselijat, seuraatte suoraa lähetystä Kanan Digitaali monikanavan järjestelmää. Kuvassa nyt Eddie Irvine, ja niin kuin olette huomanneet, muun muassa siellä Hyvinkään messuilla, jossa on tuhansia ihmisiä paikalla. Kanan Digital tarjoaa ainoana Suomeen loistavat lähetykset ilman mainoskatkoja ja ennen kaikkea tiivistä kuvaa suoraan sieltä, missä tapahtuu. Niin kuin näkyy, Ferrarilla valmistaudutaan ottamaan Michael Schumacher sisään, kun 26 kierrosta on ajettu. Nyt ollaan puolivälin tärkeällä etapilla. 26 kerrosta on ajettu ja niin kuin ruutu kertoo, 27 on vielä jäljellä 53. Ja teille kaikille hyvät katselijat tiedoksi myöskin 2 viikon kuluttua eletään tällä taajuudella suuren urheilujuhlan huumassa. Mika Häkkinen on kommentaattorina. Vaikka meillä on ollut viime ja tällä kaudella aivan loistava tiimi kasassa kaiken kaikkiaan, olemme pystyneet antamaan niin sisältä kuin ulkoa hyvin jämäkkää tietoa Formula 1 suurista salaisuuksista. 2 viikon kuluttua verhoa raotetaan vielä enemmän. Mika Häkkinen, 2-kertainen maailmanmestari, tulee silloin kommentaattoriksi ensimmäistä kertaa. Ja tulee ulos, astuu ulos televisiotyöhön. Ja hänellä on varmasti paljon annettavaa meille kaikille. Joten silloin joka ikisessä kodissa viritykset kuntoon ja kisastudiot joka ikiseen kaupunkiin pystyyn
silloin kannattaa olla ruutujen ääressä. Aika-ajot alkavat jo kello 21 Suomen aikaa lauantaina 2 viikon kuluttua. Mika Häkkinen on silloin jo mukana ja sitten kilpailussa sunnuntai-iltana parhaaseen mahdolliseen katseluaikaan kello 21. Ja varmasti vielä herkut tulevat ruutulipussa TV2 puolella 18.10 samana sunnuntaipäivänä, jossa Mika tekee oman ehdotuksensa ja ajatuksensa siitä, miten kilpailussa tulee käymään. Ja ennen kaikkea varmasti kertoo myös omista tunnelmistaan, minkälaista se TV-selostajan työ on. Toivottavasti myös urheiluruudussa myöhemmin sunnuntai-iltana Mika Häkkisen parhaat palat. Mutta me katsomme nyt edelleen tätä jännittävää taistelua. Nyt tulee Miha Schumacher kärkipaikalta. Hänellä oli 10 sekunnin johto Rubens Barrichelloon. Tarkalleen 9,6 sekuntia. Ja nyt sitten 28 oli ajettu ja Kimi ei vieläkään ole tulossa edes varikolle. Näin räväkästi se kävi, mutta meni siihen näin kauan. 10,8 sekuntia. Saa nähdä. Ja siellä on hirmuinen taistelu. Aivan kova taistelu rinta rinnan. 100 litraa. 28 kierrosta sillä pitäisi päästä. Aika mahtava polttoainemäärä sinne pistettiin. Sen takia sen laitettu oli kesti niin kauan. Että... Kyllä, 25 kierrosta ajamatta tai 25 kierrosta ajettu. Eli Övan tulee nyt Mikan edelleen. Tällä bensamäärällä Sumi ajaa maaliin. Ja tämä on myöskin mielenkiintoista Mika Salon kannalta. Mitä tässä tapahtuu? Ero on aika huima kyllä, yli 20 sekuntia reilusti. Se pitäisi riittää, jos täällä toimitaan hyvin. Jarrut savuavat. Täältä tulee Salo. Eli ei saa käyttää launch-kontrollia, siinä edelle sanottiin. Että Salo siirtyy tässä vaiheessa Övanin edelle. Ja siinä näkyykin, että renkaat savu siihen. Hirmuisella vauhdilla hän lähtee ja saa pidettyä tuon 5. paikkansa. Mika Salo tulee sieltä takaa, ei minkäänlaista hätää. Tuolla kaukaa ovasta Mika Salo. Ero oli niin paljon, että se riitti. Joo, Mikahan menee vielä varikolle, että... Aivan oikein. Se oli yli 20 sekuntia. Laskit äsken, että kestää noin 24 sekuntia se käynti, niin sen verranhan se on kestänyt lähes kaikilla. 15 autoa vielä mukana, Takuma Sato heistä viimeisen, Alex Young viimeistä edellisenä. David Coulthard on noussut jo 11. Hän kävi ensimmäisenä varikolla, hänelle vaihdettiin siellä autoon etusiipi. Ja tuolla nyt sitten vielä analysoidaan tuolla kioskilla 17. Miha Schumacherin varikkopysähdystä. Siellä on todella hirmuinen määrä ollut roskia tuolla ilmanottoaukossa. Ne otettiin kaikki pois. Sellainen pieni yksityiskohta oli se, että siinä kaveri pitää kiinni. Kyllä Salo on tällä hetkellä Eddie Irvinein edellä. En ymmärrä, miksi tuolla taulussa on vielä noin. Niin, juuri tuossa supersignaalikuvassa näimme. Salo meni ja vähän myöhemmin tuli sillan ali Eddie. Saa nähdä, onko siellä Edillä sitten vaikeuksia. Kyllä muuten, joo. Se on totta. Mika Salo on 5. Aivan loistavaa. Eddie Irvine on 6. Siinä oli edellisessä kuvassa jo Edillä selvästi tämmönen hitaampi vauhti. Ja vaikutti, että jotain huolia hänellä on. Montoyalle ollaan valmiit vaihtamaan renkaan. Variantti Ascari-mutka täältä näin. Sitten lähestytään takasuora hirmuisella vauhdilla parabolika-mutkaan ja sitten suoraan varikolle. Montoya on kilpailussa toisena, Barrichello johtaa. Montoya siis toisena 14,1 sekuntia. Hän on kärkipaikasta, Miha Schumacher on kolmantena 7,7 sekuntia. Mutta nyt Montoya putoaa ilman muuta Schumacherin taakse. Kimi Räikkönen on 3,7 sekuntia Miha Schumacherista ja tässä tulee Montoya varikolle. 30 kierrosta on ajettu. Ja Kimiltä hajoaa. Oi, Kimiltä menee jälleen moottori! Herranen aika, minkälaista epäonnea tämä on kertaa kaikkiaan. Aivan masentava tilanne, tätä riemua riitti 30. Miksi? Ei ole totta. Jälleen kerran tämä. Tässä voisi ehkä sanoa, niin kuin Kari Meelart mainiosti kirjoittaa, että turha moittia kyytiä, jos hevosella ei ole jalkoja. Se on just näin. Nyrkkipöytää. Harri Häkkiselle taas matkaa Stuttgartiin ja nyt sanoo kovan sanat. Näin se mylly vaan levähtää. Kuinka monta kertaa
tuo moottori on pamahtanut Kimin takana tällä kaudella. En tiedä, mutta taitaa olla järjestyksessä 10. keskeytys teknisistä syistä. Se on totta. Varikolla nyt nopeasti Mika Salo on siellä. Ei kuulu radioliikenteestä mitään, siellä näyttää menevä, meneekö hyvin? Tasan 10 sekuntia. Hyvin meni. Mika Salo on tässä vaiheessa kilpailua, piipahti 4. paikalla, mutta nyt hän putoaa 6. Todennäköisesti. Joo, koska Villeneuve tulee vielä varikolle sitten sieltä. Sinne meni 90 litraa, sillä pääsee 25 kierrosta. Voi harmillista. Button ja Trulli on siinä edessä, nyt Mikan edessä, eli ne meni sieltä ohi. Voi harmin paikka. Kyllä tämä on masentava tilanne. Niin hyvin kuin siinä mentiin 4. paikalla ja jälleen keskeytyi. Siinä näkyy nyt sitten. Salo putoaa peräti 12, kun edessä on Villeneuve ja Fisichella. Miten se voi muuten olla mahdollista? Siellä on varikolla käyneitä. Sitten myöskin Heidfeld 9. Coulthard. Mutta Coulthard on käynyt vain sen ensimmäisen visitin keulan vaihtaen. Mutta Mika Salo parhaimmillaan hän oli 4. ja nyt on pakko odottaa, että tämä tilanne vähän rauhoittuu ja myöskin sillä tavalla, että näemme hänet vielä niin, että Villeneuve Fisichella piipahtavat tuossa varikolla, mutta tässä näkyy. Ai voi, hän ajoi viivan yli. Näkyy vielä sitten tämä harmillinen viivan ylitys. Ja hän joutuu todennäköisesti tuomariston rankaisemaksi. Todennäköisesti varikon yliajorangaistus. Sääli oli läpiajorangaistus. Siitä varoitettiin kaikkia kuljettajia etukäteen. Mutta mikä on sitten tämä tuomio? Vielähän sitä ei ole annettu ja me rohkenemme toivoa, että tuomaristo oli hakemassa nyt kupillisen kahvia. Joku siitä nostaa joka tapauksessa vaikka tuomaristo. Joku tekee ilman muuta siitä havainnon, kun varsinkin tämä digitelevisio tarjoaa sen niin loistavasti vielä hidastetun kuvan kerran. Katsotaan nyt. Samalla kun murehditaan sitä, niin todetaan, että Barrichello on repässyt 24 sekunnin kaulan Michael Schumacherin, ja jos hän pystyy ylläpitämään tuon eron, niin silloin hänellä on mahdollisuudet, vaikka kumpikin tulevat vielä käymään varikolla. Barrichello tulee vielä käymään varikolla. Silloin se etumatka, se pitäisi todellakin riittää. 24 sekuntia oli tavallaan plussaa siihen, mitä hän ensimmäisellä kerralla kävi verrattuna hänen silloisiin kierrosaikoihin. Nyt hän ajaa 1.23,9. Sen pitäisi kyllä tuon eron riittää erittäin hyvin. Mutta täytyy sanoa, että aika kovat ovat erot. Michael Schumacher on siis 24 sekuntia Barrichellosta. Montoya saman verran kakkospaikasta, eli Michael Schumacherista. Eddie Irvine. No niin, Mika tulee varikkoon. Joo, siellä on rangaistus. On tutkittu asia ja... Mika taisi ensin kiistää. Ei, Mika huutaa heti ihan uskomatonta, että miksi hän joutuu tulemaan. Se tulee saman tien nyt. Aivan mahtavaa insight-tietoa saamme kuulla tässä koko ajan. Mika huutaa siellä pit stop. Eli ei tulee saman tien. Ei vaan tällä kerralla, this lap. No joo, niinhän se olikin. Kuuluu sen verran huonosti, että se on aivan näin. Montoya toistamiseen. Montoyan toistamiseen visiitti. Tässä olisi ollut se Mika Salonkin sekä Kimin paikka. Tutkii erittäin tarkasti tuolla auton takana, että jos siellä on jotain häikkää. Nicky Stanford kävi jo aikaisemmin tuossa pulskattelemassa päätään, ettei onnistu. Ja Montoya keskeyttää. Ai. Todella murheellinen päivä myöskin heille. Todella murheellinen päivä Williamsille. Oi, ripustus menee. Ripustus pahasti. Mites? Vasen etupyörä. Ei mitään tehtävissä. Varikon läpi.
Se oli onneksi varikon läpiajo. Siinä ei pala niin paljon aikaa, mutta sijoitus putoaa. Kyllä putoaa. Hän oli siis 12. Tässä vaiheessa on edelleen 12. Hienoa, Mika on kuitenkin kilpailussa mukana ja tulee nyt sitten Takuma Saton eteen. Hän pitää tuon 12 paikan. Mutta se vaan menetettiin nyt noin Benettonien paikat tuosta edestä. Siis Renault. Anteeksi, Renault edelleen jälleen kerran. Vanha kalkkiavo muistelee osa 27. Aivan. Mutta Renault todellakin menivät tuolla. Matton on 10. Trulli 11. Salo 12. Ero 5,9 sekuntia. Tässä näkyy sitten vielä, mitä siellä oikein tapahtuu. Katsotaan oikeata etupyörää. Tuossa kato, oikea etupyörä. Tossa. Oikea etupyörä nousee, mutta onko se vika tuolla vasemmassa? Se on vasemmalla puolella. Se tipatti auto niin kuin vasemmalle tuossa pompussa. Ja oikea pääsi sitä kautta niin kuin ilmaan. Mutta kolumbialaiset ovat sen verran lämminverisiä, että he eivät suuremmin säikähdä tuosta. Pääsi, että päästiin TV-kuviin lähettämään kotiin terveisiä. Seuraavan kerran 2 viikon kuluttua ollaan sitten Pohjois-Amerikan mantereella, eli hyvin lähellä sitten jo Kolumbiaakin sillä tavalla. Toivon mukaan Kolumbiasta päästään suuri joukkoon jännittämään montoja mahdollisuuksia hänelle niin rakkaalle radalle Indianapolisiin, missä hän on voittanut Indy 500-kilpailun. Sen sijaan me pääsemme 2 viikon kuluttua jännäämään, kuinka Mika Häkkinen arvioi Indianapolisin kilpailua tällä taajuudella Kanan digitaalilähetyksissä. Kimi on tullut tuonne varikkoalueelle jo. Hän on siellä. Mika Häkkinen on viimeisin suomalainen, joka on voittanut Formula 1 MM-kilpailun, ja se tapahtui juuri tuolla Indianapolisin kilpailussa syyskuussa viime vuonna, ja nyt sitten 2 viikon kuluttua Mika on kommentoimassa tämänvuotista kilpailua Kanan digitaalilähetyksissä, siis 2 viikon kuluttua. Toivon mukaan koko Suomella on mahdollisuus päästä digitaaliverkon pariin arvioimaan, kuinka vahvassa vedossa Mika on USA:n Grand Prixn aikaa, jossa myöskin kilpailussa. Erkki Mustakarin kanssa me vedämme USA:n Grand Prix vapaat harjoitukset lauantai-aamuna molemmat. Suomen aikaa lauantain iltapäivällä, mikäli muistan oikein, kello 17 alkaen. Ja sitten aika-ajoon tulee mukaan myöskin Mika Häkkinen kello 21. Ja sunnuntain kilpailussa niin ikään Mika on mukana. Siinä meillä on todella jännitettävää, mutta Ferrareiden ylivoima on murskaavan kova. Niin kuin Patrick Head eilen sanoi, hän uskoo kyllä Ferrareiden korjaavan potin, tai antoi selvät ennusmerkit siihen suuntaan, että Ferrarit ovat varmasti jonkin verran vahvempia kilpailussa kuin he olivat aikaa-ajossa. Näin tulee sitten Takuma Sato, ja nyt ollaan valmiit ottamaan parikello sisään, ja parikellon Miha Schumacherin välinen ero on 27 sekuntia. Se riittää. Se riittää ilman muuta, mutta mielenkiintoista on nyt nähdä, minkälaisen shown Ferrari järjestää maalilinjalle tänään. Ja myös sen, että mielenkiintoista on myös se, että Eddie Irvine taitaa nousta palkintopalloon. Eddie Irvine on Ferrarillaan, Evan Jaguarillaan 3. Fisichella 4. Oliver Panis 5. Heidfeld 6. McLarenin David Coulthard on 7. Ja nyt tulee parikello toistamiseen, tankkaukseen ja renkaiden vaihtoon. Jos kaikki menee nappiin, niin parikello säilyttäneen johtopaikan, mutta jos tulee pieniäkin ongelmia, niin sitten asia voi olla toisin. Näin jälleen tuo putsari. Sen verran, just siitä mun piti aikaisemmin sanoa. Putsari Pauli otettiin nopeasti pois sieltä, ettei hän jää vaan takarenkaan alle. Se tekniikka toimii siten, että heillä nyt Sumi tulee tuonne taakse kauas näkyviin. Ja kovalla rutistuksella parikello pitää painaa. He tulevat aika lailla rintarinnan tuonne ensimmäiseen mutkaan. Kumpi siellä on ensimmäisenä? Parikello tulee ja hän saa pitää tuon ykköspaikan. Mutta nyt sitten varmasti mennään ihan peräkkäin. Siinä he ovat. Loistava taktinen veto kerta kaikkiaan 2 pysähdyksellä, kevyemmällä autolla, huippunopealla radalla. Tämä onnistui näin hyvin. Se on laskettu viimeisen päälle, tosiaan se on mahdollista, koska molemmat taktiikat oli mahdollisia, kuten viime vuonna muistetaan, että kilpailu voi vetää 2 hyvin. Se riippuu, kaikki on kiinni siitä lähdöstä. Nyt tulee David ensimmäisen kerran vasta sisään varsinaisesti renkaiden vaihtojen tankkaukseen. Näin pitkälle hän pääsi
38 kierrosta tulee täyteen. Coulthard tulee varikolle. Ja täällä näkyy sitten tyytyväisiä ilmeitä. Kaikki on mennyt nappiin. Joka ikinen henkilö tuolla varikolla osaa arvostaa sitä, kun kaikki menee hyvin nappiin ja ollaan rakentamassa täydellistä hyvää suoritusta. Tosiaan siinä... Sissi Kella tulee myöskin sisään. Onko tässä pieni mahdollisuus Salolle nousta? Ja nyt, eli nyt kaikkia muistutaan nyt siitä. Mika muistuttaa nyt muitakin talleja siitä, että tätä virhettä ei saa toistaa ja kaikki. Aika lyhyt oli McLarenilla tuo pysähdys David Coulthardin osalta. Sen takia, kun on niin vähän kierroksia jäljellä, että se menee tuo pitkä stintti. Mutta että auto oli näin painava, sillä päästiin siis paljolla polttoainemäärällä. Mentiin näin monta kierrosta, eli 38. Sama kuin Jordanilla, sama juttu. Tässä näkyy sitten jälleen tämä pisteasetelma. Nyt taistellaan tuosta maailmanmestaruus hopeasta. Ja nyt on kuitenkin vielä siihen varikkokäyntiin sen verran pieni yksityiskohta, mikä muistaa jossakin muutamia kilpailuja takaperin, niin Ferrarilla oli tämmöinen imuri, jolla putsattiin noita jäädyttimen aukkoja ja se on jätetty pois kokonaan, mutta se on tärkeä asia, että saadaan putsattua kokonaan, niin siellä se kaveri pitää kiinni siitä putsaajasta niin kauan, kun tankkaaja vetää tankkauslaitteen irti ja samaan aikaan tämä takana oleva kaveri vetää sen putsaajan irti, koska putsaaja ei näe sinne sisään, niin hän kauhoo niin kauan sieltä, kun se vaan voi ehkä tulla jotain. Ja sitten kun tankkaaja imuri korvattu ihmistyövoimalla. Kyllä, 2 äijää tarvittiin siihenkin, mutta kuitenkin. Lämpötila on loistava, 24 astetta, radan pinta 33-34. Se pitäisi suosia Michelinin renkaita käyttäviä, mutta se suosii tänään, se hellii suorastaan Ferrarin Bridgestone-renkaita. Barrichello, 39 kierrosta ajettu ja Michael Schumacher jää jälleen. Nyt 2,3 sekuntia on miesten välinen ero. Eddie Irvine on kolmantena ja jää kohta jo kierroksella. 62 sekuntia hän on jäänyt, kun yhteen ratakierrokseen menee parhaimmillaan. No, 84 sekuntia. On siinä nyt vielä. Saattaa hyvinkin olla, että Irvine, Panis, Trulli, Button kenties. No, Button tulee kyllä varvatuksi aivan pian. Ero on 81 sekuntia. Siellä tällä hetkellä tilanne on se, että Mika tipahti sen ylimmäisen varikkokäynnin jälkeen aika pitkälle, koska sieltä on mennyt Hindfeld ohi, Villeneuve ohi, Coulthard ohi. Aika pitkälle tipahtaa, koska kohtaan se lopullinen tulee sitten. Ja siellä menee nyt sitten Panis nousee kolmanneksi. Oliver Panis nousee kolmanneksi. Honda-moottori toimii ihmeen hyvin. Mutta hän on tulossa mielestäni varikolle kerran vielä. Totta on. Nimittäin Panis kävi, kun 19 kierrosta oli ajettu ja hänen pysähdyksensä kesti 9,8 sekuntia. Ei riitä, koska Button kävi, hänen pysähdyksensä oli niin ikään 9,6, 85 litraa 24 kierrosta. Ei riitä, kyllä Panisin on tultava sisään. Sen sijaan Irvine ei tule enää sisään. Irvine ei tule ja sen takia hän päästikin varmaan aika suosiolla tossa. Hän pitänee tiukasti kiinni tuosta kolmannesta paikasta, mutta kyllä meille suomalaisille jälleen tämä Monzan päivä ja tämä kilpailu on surullinen siinä mielessä, että Kimi Räikkönen joutui keskeyttämään 30 kierroksen jälkeen. Yli puolivälin oli kuitenkin ajettu jo 150-170 kilometriä suurin piirtein sille välille, mutta muuten niin hyvä Mersun moottori, niin ei se näissä peleissä kyllä kestä. Katuliikenteessä ihanteellinen, mutta paljon pitää siellä Bockingissa ja muilla pajoilla, Marjo Iljenin superpajalla. Siellä pitää vaan hiillosta pitää kuumana ja takoa entistä rajummin. Mikään ei auta. Sauberilla katsotaan tilannetta. Nick Heidfeld on 10. Ei kovin hyvältä näytä. Sen sijaan Oliver Panis tulee nyt toistamiseen varikolle. 3. paikalta Oliver Panis on ajanut loistavan työn.
Ja tässä hän on antanut myöskin Toyotan suuntaan sitten hyvin positiivisia signaaleja. Ja hänkin pääsee Mikan edelle tuosta aika kevyesti. Siinä on Panisin ero Mika Saloon. Se on noin 35 sekuntia. 40 sekuntia ei pitäisi olla mitään ongelmia, jos pysähdys menee hyvin. Varikkopysähdykseen kuluu siis noin 1.48, 1.50. Nyt ei kyllä enää tarvita paljoa polttoainetta. Se voi hyvinkin mennä jopa 7-8 sekunnissa. Silti kolmanteen paikkaan hänellä ei käsittääkseni ole mahdollisuus. Eddie Irvine tulee ja ottaa sen paikan. Todennäköisesti hän putoaa jopa Trullin ja myöskin Buttonin taakse. Yhden pysähdyksen taktiikka on ollut tänään aika onnellinen ratkaisu monille. Ja nyt 41. Ja Panis tulee sieltä rajulla vauhdilla sisään. Ja hyvät katselijat, lähettäkää meille postia, erityisesti lähettäkää kysymyksiä Mika Häkkiselle. 2 viikon kuluttua Mika Häkkinen on mukana. Sähköpostiosoitteemme on formula.kysymys@kanaldigital.fi. Formula.kysymys@kanaldigital.fi. Kysymyksiä Häkkiselle, kysymyksiä selostustiimille. Pyrimme niihin vastaamaan niin hyvin kuin suinkin mahdollista. Yksi kysymys tulee, muuten otetaan nopeasti. Saku kysyy, punnitaanko Formula 1-autot kilpailun jälkeen niin, että tankkiin jäänyt polttoainemäärä on mukana painossa? Ainakin kuljettajan ajovarusteet on. Ja hän vielä jatkaa, onko siis mahdollista, että talli ajattaa autoa suurimman osan kilpailusta alipainoisena? Tämä on aika mielenkiintoinen kysymys, jota varmasti monet muutkin ovat miettineet. Joo, eli auton minimipainoon ei huomioida polttoainetta. Eli silloin kun lasketaan auton minimipaino, joka on se 600 kiloa, niin siinä on kuljettaja ja se auto. Entäs voiteluaineet? Voiteluaineet on mukana, jäädytinnesteitä tämmöistä mukana siinä, mutta mitään muita polttoaineita. Eli siellä polttoaineella ei voi. Tästä tulee David Coulthard, Jack Villeneuve ja David Coulthard nousee 8. David Coulthard nousee 8. Loistava veto häneltä. Hän ajaa tuolla suoralla. Tehoa löytyy Coulthardin Mercedes-moottorista oikein reilusti. Ja sitten vielä tuohon painoon sen verran, että kilpailu kun lähdetään, niin autohan kuluu kilpailussa. Jarrulevyt kevenevät ja joitakin nesteitä vähän lähtee pois. Voiteluaineita pikkasen kuluu. On hyvin pieniä määriä, mutta silti otetaan huomioon semmoinen riskimahdollisuus. Ja auto on noin 603 kiloa, kun lähdetään ehkä semmoinen 605-608 riippuen kilpailusta. Ja sitten aikaa, jossa ne lähdetään semmoisella 603 kiloa. Siellä pitää olla marginaali, ettei vaan käy niin kuin jotain kun tapahtuu, ettei vaan käy sitten niin, että se on sitten laiton se auto. Pientä marginaalia talli jättää. Tunti 5 minuuttia on kulunut siitä, kun autot lähtivät lämmittelykierrokselle ja nyt on enää 10 kierrosta jäljellä. Siinä he menevät, tai taulukossa näkyy Ruben Barrichello 1, Michael Schumacher 2. Ja Barrichellolle tässä kyllä rakennetaan kaikella mahdollisella tavalla kaikkein kovinta pottia. Barrichellohan on tällä kaudella voittanut jo 2 kilpailua. Ja jos hän tässä nyt ottaa voiton, niin kyllä hän on turvaamassa ehdottomasti tätä MM2-paikkaansa. Ero kanssakilpailijoihin Montoyaan ja Ralf Schumacherin, varsinkin kun he ovat keskeyttäneet, kasvaa sellaiselle tasolle, että tässä voidaan jo tämä MM-hopeakin sinetöidä. Todennäköisesti tämän päivän jälkeen ehkä ei, mutta hyvin lähellä se on. Eddie Irvine on Jaguarillaan 3. Loistavaa työtä, ja jos nyt sitten vähänkin spekuloidaan puolella jos toisella suunnalla siitä, että kun Eddie Irvine haikailee irtiottoa, mahdollisesti poislähtöä, niin tässä se paikka on sitten Mika Salolle. Mika Salolle vielä tehdä loistavaa hyvää työtä menestyvän eteenpäin nousujohteisesti kulkevan tallin kanssa. Mutta olisi aika hankalaa tässä tapauksessa ajatella myöskään sitä, että Eddie haluaisi jättää tuon tallin. Saa nähdä. Se on totta, mutta Edin ajatuksia on hyvin vaikea lukea. Ne ovat milloin milläkin tasolla. Yleensä kanssakuljettajat etunenässä. David Coulthard mietiskelee, että onkohan ylipäänsä kyseessä aina sama henkilö, jonka lausuntoja luemme lehdestä.
ja tapaamme sitten taas toisaalta tuolla varikolla ja auton ratissa. Täällä tämän viikonlopun aikana Edi on sanonut, että hänellä on mitään kiirettä omia jatkosuunnitelmiensa tekemiseen, että hän katsoo rauhassa, kuinka tämä kausi päättyy ja sen jälkeen vasta sitten ruvetaan oikein armottomasti vääntämään kättä, jos yleensä ryhdytään vääntämään kättä. Ja hän ei ole todellakaan tehnyt vielä päätöstä puoleen eikä toiseen siitä, että mitä hänen tulevaisuutensa pitää sisällä. Eddie Irvine tällä hetkellä aivan loistavasti kilpailussa mukana 3. paikalla ja arvokkaalla, hienolla, nostalgisella ja legendaarisella Monza-radalla. Tämä on aivan mahtava saavutus Eddie Irvinelle ja hän ajaa nyt aivan varman päälle ja yrittää saada auton maaliin kaikin mahdollisin keinoin. Eddie Irvinehan on nyt Monzassa. Tämä on hänelle 9. kerta. Parhaimmillaan hän on täällä menestynyt vuonna 1998. Hän oli silloin toisena ja nimenomaan Ferrari-kuljettajana. Keskeytyksiä hänellä on ollut täällä Monza-radalla peräti 5 kertaa, mutta paras saavutus 2. paikka. Michael Schumacher kilpailussa tässä vaiheessa toisena oleva kuljettaja. Nyt 10. kerta Monzassa. 3 kertaa hän on noussut 1. paikalle täällä Italian Grand Prixssä vuonna 1996, 1998 ja vuonna 2000. Ja kun hän ensimmäisen kerran voitti täällä Ferrarilla, hän totesi, että tämä on aivan mieletöntä, aivan mieletöntä. En ole koskaan nähnyt tällaista tunnemyrskyä. Tällaista voi vain olla Italiassa. Tifosot ovat uskomattomia, käsittämätöntä. Ihoni on aivan kananlihalla. Näin se varmasti on myöskin, jos he ottavat kaksoisvoiton tänään ja tarjoavat sitten koko yli 100 000-päiselle suurelle fanijoukolle, Ferrari-ystäville nautittavaa, katsottavaa koko rahalla. Nyt Felipe Massa. Pedro and I just feel when touching my car and after that I had a problem in my ear suspension after that and then I had to stop. Did I see you being taken up to the stewards? Yeah, I was there, but they was a misunderstand because I was there and was nobody to talk with me, so it's not true. Eli siinä käytiin vielä läpi se, mitä Massan ja De La Rosan kanssa tapahtui. Eli Massahan ajoi De La Rosan pyörään kiinni ja De La Rosa keskeytyi siihen ja sen jälkeen sitten Massallakin tuli takaripustukseen vika ja hän joutui keskeyttämään. Ferrari on pystynyt tällä kaudella 6 kertaa kaksoisvoittoon, mikä on aivan valtava saldo kaiken kaikkiaan. Jos katsotaan vähän tilastoja täältä, 129 kuljettajaa kautta historia on ajanut pisteille Italian Grand Prixssä ja nimenomaan pääasiassa täällä kaikkein kovimmat pisteet täältä on kerännyt Nelson Piquet, mutta tämänpäiväisellä saldolla ja saavutuksella kakkospaikalla ykköspaikan ottaa Michael Schumacher 46 pisteellä, jos hän tulee maaliin nyt kakkospaikalla. Mika Häkkinen on ottanut Italian Grand Prixssä 23 pistettä. Hän on kaikkien näköjen tilastossa 16 ja nyt sitten David Coulthardilla on Fisichella. David Coulthard on päättänyt vielä taistella pistepaikasta. Fisichella on 7. Coulthard imuttaa ja yrittää kaikin keinoin päästä Jordan Tallin autosta ohitse. Ralf Schumacher on ottanut täältä 18 pistettä, Montoya 10. Mika Salo on kaikkien aikojen tilastossa 68. Näin se ohitus syntyy. Siinä ei ollut mitään tehtävissä, mutta David munaa itse tuon paikan. Hän vaan jätti niin kuin liian myöhäiseksi. Voi harmillista. Valtava määrä energiaa palaa tuossa tilanteessa. Menee kuin harakoille kokenut kuljettaja ja missaa sen varaan, että Fisichella ei osaa odottaa tätä tilannetta. Fisichellalla on oma jännittävä kilpailunsa. Tässä hän tulee rinnalle, mutta vauhti on liian kovaa. Hän ajautuu tuosta nurmikolle vähän ja siinähän tuo peli on sitten pelattu. Jälleen hän joutuu
kilpailusta, mutta kenties vain ja ainoastaan muiden keskeytettyä. Kyllä se meni pilalle se kilpailu siinä sen rangaistukseen. Että kaikkihan meni hienosti siihen asti. 4. paikalta parhaimmillaan hän putosi kauas muiden taakse. Ja sitten täytyy muistaa myöskin, siitä tuli myöskin semmoisia, että nämä Renault pääsi ohi siinä varikkotaktiikalla ja he pystyivät kuromaan sen eron. He olivat Mikan takana ja kävivät sitten varikolla eri aikoihin, mutta tulivat sitten kun Mikan tullessa ulos, niin he olivat edessä. Jotenkin oletin jossain vaiheessa, että he tulisivat vielä kerran varikolle, mutta nyt on enää 5 kilometriä matkaa, etteiköhän se ole selvä peli, että he olivat yhdellä pysähdyksellä. Jälleen uusi tilanne, David Coulthard, ja nyt taistellaan jälleen tästä 7. paikasta. Oliver Panis on 6. siellä. Panisin ja Fisichelan välinen ero on 2,6 sekuntia. Siinä tietokone laski, että ei tarvita enää kuin 8 kierrosta, niin siinä tämä ohitusmahdollisuus tulee. Mutta kun pahus vieköön, kilpailussa on enää 5 kierrosta jäljellä. Pitäisi ryhtyä rajumpiin toimenpiteisiin. Greg Pollock tuolla Oliver Panisin, tai pikemminkin Jack Villeneuven managerina katselee tuolla Bartallin pilttuussa. Villeneuve on 9. mutta tiukkaa taistelua Villeneuve ei sen sijaan käy. Hän on Coulthardin takana ja tietysti siinä nyt sitten kytätään, että jos nämä kaksi kilkkaavat itsensä ulos vaikkapa juuri tämän lähtösuoran jarrutuksessa. David yrittää kenties nyt vielä kerran. Tulee sieltä, pakko on tehdä nopeita ratkaisuja, mutta ei voi mitään. Fisichella joutui aika rajusti jarruttamaan. Näkyy oikein kunnon pöly. David painostaa, hiilostaa kovasti. Tällainen sikaani on aika ratkaiseva. David pääsi hyvin nyt kiinni tuohon. 4 kierrosta vielä. 34 astetta on tuo radan pinta ja Giancarlo Fisichella, hän ajaa kovaa kilpailua 7. paikasta ja siinä samalla he tavoittavat myöskin vähän. He tavoittavat Oliver Panisin, no ei oikeastaan, kyllä se siinä lähes 3 sekunnissa keikkuu tuo ero. Fisichella 29-vuotias italialainen, 105. Grand Prix hänellä. Kaiken kaikkiaan tänään juhlakilpailu Michael Schumacherille 175. De La Rosalle valitettavaan keskeytykseen päättyi jo aika varhaisessa vaiheessa. Tämä oli 60. kilpailu. Mutta mitä voimasuhteisiin tulee? Kilpailun voimasuhteisiin tallien jäsenten välisessä Ferrarilla tilanne vähän kaventuu. Se on 12.2 Michael Schumacherille. Nyt se kaventuu sieltä 12.3. Siinä näkyy vielä 4 kierrosta. Barrichello ja Schumacherin välinen ero. Se on nyt 9 sekuntia. Ja kun katsotaan McLarenin, Davidin ja Kimin eroa, David johtaa 8-4, tämän kilpailun jälkeen 9-4. Sen sijaan Kimi 10-5 aika-ajojen perusteella. Ajat ovat hyvin vaatimatonta tasoa. 1.27 on Barrichello ja 2 sekuntia hitaammin nopeammin Michael Schumacher. Eli ero kaventuu, nyt se on 7,4 sekuntia. Mikä on se show, minkä he tarjoavat tänään? Kyllä Barrichello kuuluisi mun mielestä voittaa ihan normaalisti. Tämä kisa ihan sen annan takia hänelle parempi taktiikka, kaikki toimii. Ja sitten se, että mikä onkaan hienompaa niin kun kruunata se, minkä työ Barrichellokin on tehnyt tänä vuonna, niin antaisi hänen voittaa täällä Tifosen edessä. Niin. Mikä on Erkki Mustakari Sinon? Jälleen muuten ennen kuin sieltä vastaat, niin mielenkiintoista tuolla varikkomonitorissa. Siellä on banaanivaltiot voivat hyvin. Ross Brown korkkaa jälleen ehtaa uutta banaania poskeen. Kaikki näyttää hyvältä. Mitään huolia ei ole. Tehtävät on jaettu. Ja siinä sitten Rubin jo löysää niin paljon, että kierroksella jo aiemmin ohitettu pääsee kuittaamaan tuossa tilanteen. Tässä Ross Brown ja oikeassa kädessä tukevasti aito hyvä, ihan tuore banaani. Tässä on Villeneuve ja hänen takanaan sitten Robert Barrichello ja siellä takaa tulee nyt Michael Schumacher. Pieni veikkaus, Erkki, mitä tässä tulee käymään? Eiköhän tässä ajeta tässä järjestyksessä maaliin, mutta toivotaan ainakin, ettei Rubensilla ole mitään teknistä ongelmaa. Siinä hän ajaa sormi pystyssä, en tiedä mitä se tarkoittaa. Onko se sen merkki, että menkää vaan ohi, kun olette kierroksella jäljessä, niin ei tarvitse ajaa niin pitkää matkaa sen jälkeen, kun Rubens yrittää tuon maalilinjan. Mutta itse uskoisin, että tullaan lähelle, mutta järjestys säilynee tämmöisenä. Ja varmistelun maku tässä vaan. Kyllä, nyt eroaa vain 4 sekuntia. Todellakin vain 4 sekuntia. Eddie Irvine on jäänyt minuutin tasan Barrichellosta.
ja Schumacherista 52,5. Ja täällä näkyy sitten David Coulthard ja Fisikellan taistelua. Nyt Fisikella joutuu antautumaan. Ai, kun menee tiukaksi ja David antautuu ohitse. Se oli vielä hidastettua tai uusinta kuvaa ja David nousee nyt sitten 7. Mutta siellä Jaguarin puolella ollaan kyllä hyvin jännittyneenä seuraamassa tätä viimeisten kierrosten 2. Toiseksi viimeinen kierros siis, 2 kierrosta enää jäljellä. Eli niin kuin Anssi Kukkonen sanoi, viimeistä edellinen kierros on menossa. Barrichello, Michael Schumacher, Eddie Irvine, Jarno Trulli, Jenson Button, Olivier Panis. Aika yllättävä tilanne, kun katsotaan nimenomaan Ferrareiden jälkeisiä sijalukuja ja nimenomaan 6 parhaimman listaa. Ja nyt siinä menevät Ferrarit peräkkäin ja aivan peräkkäin. Aivan peräkkäin. Mikä on tämä käskytys? Millä tavoin tullaan mahlilinjalle? Aivan peräkkäin lähdetään viimeiselle kierrokselle, viimeiselle taistelukierrokselle. Se ei ole vielä paraatikierros. Se tulee sitten ruutulipun jälkeen ja silloin varmasti saamme kuulla myöskin hienot kommentit radioliikenteessä. Yritämme silloin olla täydellisen hiljaa, mutta tässä mennään nyt Rubens Barricellon johdolla vielä toistaiseksi. Hän on urallaan johtanut 25 Formula 1 kilpailua. Ja kun tähän kaikkien aikojen hänen tilastolukemaansa ynnätään myöskin tämän kilpailusaavutukset, yhteensä johtopaikalla yli 500 kierrosta ja yhteensä johtopaikalla 2450 kilometriä. Hän on saalistamassa nyt urallaan 5. voittoa. 159. kilpailu kaiken kaikkiaan hänen urallaan. 36-vuotias, ei vaan 30-vuotias, sympaattinen brasilialainen. Ja he ajavat peräkkäin siellä kuin konsanaan näytöstyyliin. Tarjoten italialaisille kaikkialla maailmassa tätä televisiolähetystä katsoville Ferrari-faneille suurimman mahdollisen nautinnon ajaen peräkkäin maaliin. Tulevatko he vielä rintarinnan pilkaten sillä tavalla koko muuta formula-maailmaa? Näin he taitavat tehdä, eivät sentään, eivät uskalla, koska ruutulippumies oli kadulla. Hän oli radan reunassa ja oli vaarallisen lähellä, kun Michael yritti tulla sieltä sisältä rinnalle. Näin he ottavat kaksoisvoiton. Well done, that was a great drive, well done. Siellä lauletaan Brasilian kansallislaulua. Mahtavaa työtä. Se oli hieno suoritus kaiken kaikkiaan. Mutta kyllä täytyy todella sanoa, että Ferrarit pitivät pilkkana koko muuta formulamaailmaa. Ei voi mitään. Tästä tulee hyvä suoritus myöskin. Jaguar tulee, Eddie Irvine tulee ja nostaa heidät palkintokorokkeelle ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Eddie Irvine. Take the rubber up, well done. Mahtavaa työtä koko tällä kaudella. He ovat nousujohteisesti puolivälissä kautta. He saivat uuden auton mukaan. Sitä on pystytty kehittämään, menty rajusti eteenpäin. Ja nimenomaan tällä huippunopealla radalla nyt tulee näin hieno tulos. Eddie Irvine nousee palkintokorokkeelle 3. paikalle. Se on superhieno saavutus. Jaguarille loistava palkinto siitä työstä, mitä he ovat jo pitkään tehneet. Se on merkittävä myöskin heidän tulevaisuuden kannalta. Ja niin kuin puhuttiin aikaisemmin, niin ensi viikolla tehdään päätöksiä Jaguarin jatkon suhteen. Ja tämmöinen potku niin varmasti niin auttaa siinä päätöksenteossa, että se yritys ei ole ollut turhaa ja kannattaisi jatkaa vielä. 7. kaksoisvoitto tällä kaudella Ferrarille. Ei täällä nyt ihan hirmuinen riemu ole täällä katsomossa. Kyllä siellä nyt seisaallaan ollaan. Ehkä se suurin henkäys ja puhuri päästettiin ilmoille, kun autot tulivat tuohon ruutulipulle. Siinä oli hyvä ajatus kyllä Michael Schumacherilla tulla niin aivan tuohon rinnalle, niin kuin vastaava asetelma kuin nyt. Mutta Barrichello ajoi niin lähelle muurin reunaa, että siinä oli jäädä ruutulippumies jalkoihin. Ja kun tässä päivän aikana paljon spekuloitiin, missä se ruutulippumies heiluttaa sitä lippuansa, niin kyllä hän nyt sitä heilotti tuossa aika
herkällä alueella suoraan kilparadalla ja samassa paikassa, missä hän on heiluttanut sitä vapaiden aika-ajon ja aamun lämmittelykin päättymisen merkiksi. Ruutulippumiehellä on myös oma korokkeensa tuossa lähtölinjalla ja siinä yläpuolella pääkatsomon edessä, mutta he eivät järjestäjinä nyt sitä aluetta halunneet käyttää. Täältä tullaan nyt viimeisen kerran variantti Ascari-mutkan läpi ja rinta rinnan. Ferrari on tarjonnut loistavan show tänään. Lasketaan nopeasti, oliko se Mikan varikkokäynti, ylimääräinen varikkokäynti kesti, joutuu siitä vielä muistiinpanoja. Harmillista, en ottanut kyllä. Ollut, nimittäin hän tipahti kuitenkin 11. Hän menetti 10 sekuntia veikkaan siinä ylimääräisessä. Ja kaiken kaikkiaan hän menetti. Tässä tulee tuo, kuinka läheltä he ajavat tuota ruutulippumiestä. Barrichello ottaa aika lailla sisään näin ja Schumacher joutuu vähän siinä paniikkitilanteeseen. Ja se oli Barricellon auto, joka tuossa tilanteessa kuittaa näin. Kyllä, ja kuvien ulkopuolelta kerrottakoon, että 10 000 tifosit ovat juuri nyt täyttämässä lähtösuoraan. Ja samalla kun näin tapahtuu, niin Barrichello vaikenee täältä Monzasta. Kiitoksia jälleen Eki, loistavaa yhteistä työtä. 2 viikon kuluttua yhdessä Mika Häkkisen kanssa niputetaan sitten ainutlaatuinen tapahtuma Kanan digitaalilähetyksissä USA Grand Prix. Kiitoksia Erkki Mustakari. Barrichello ja hänen urallaan nyt sitten 4. voitto. Pistesaldo kasvaa. Kyllä siinä. Tunnistitko mahdollisesti tuon biisin, mitä hän siinä lauleskeli riehakkaasti? En tunnistanut sitä ihan aluksi edes lauluksi, mutta se mitään. Joka tapauksessa niin tämä onnistui nyt ihan sen takia, että se homma saatiin hoidettua niiden muutamien kierrosten aikana. Eli Barrichello pääsi sinne kärkeen ja Williamsista ohi. Ralf Schumacherin keskeytys auttoi tätä tilannetta hyvin paljon, eli saatiin rauhassa pitää siitä taktiikasta kiinni. Ja mielestäni kuitenkin aika mielenkiintoinen. Hyvin usein on spekuloitu sitä, että Ferrarilla ajettaisiin eri taktiikoilla. Silti on ajettu samalla taktiikalla molemmat kuljettajat. Nyt oltiin ensimmäistä kertaa eri taktiikalla liikkeellä ja todistettiin se, että siellä kahdellakin pystyttiin taas vetämään. Ero ei ollut suuri siinä varikkokäynnillä, mutta kaiken kaikkiaan niin olihan Barrichello huomattavasti Schumacheria edellä ennen kuin hän rupesi hiljentämään vauhtia. Hirmuinen riemu päällä, että ei muista edes kypärää ottaa pois päästä. Siinä Jean Totkin pussaili tuota kypärää mahdollisimman useaan otteeseen. Hyvä, ettei jäänyt ai, mutta ei sitä tulekaan sillä lailla. Salon sijoitus 11. Hän jäi näin kauas 1.26,6 ja tuolla kun katsotaan kilpailun kokonaiskesto 1.16. 1.16 viime vuonna kilpailun kokonaiskesto oli samalla tasolla 1.16,5. 1.16,58 ja siinä näkyy tuo 241 kilometriä tunnissa keskinopeus. Ihan sille tasolle ei päästy, mikä on tuo maailmanennätys. Se on 242,6. Lähellä oltiin, mutta tässä näkyy sitten tämä harmittava tilanne Kimi Räikkösen osalta. 41 minuuttia sitten riemua riitti. Eddie Irvine pitkästä aikaa palkintokorokkeella näiden punaisten miesten kanssa. Siinä on niin kuin Ferrarin miehet ikään kuin nyt palkintopalloilla. Kyllä. Italialaiset arvostavat Eddie Irvinea. Ja meteli on valtavan kova. Melkein kaikki meni tämän viikonvaihteen aikana käsikirjoituksen mukaan, niin kuin Maranellossa oli rakennettu. Eilinen toi hieman pohdittavaa. Williams oli uhka nopeudella, mutta ei enää luotettavuudella. Ja nyt ensimmäistä kertaa käytössä olevalle uudelle palkintokorokkeelle tulevat tämän päivän 3 kovinta kuljettajaa, juhlituimmat sankarit ja heidän mukana myöskin Ferrari-puolelta Rory Byrne, eli hän tulee ottamaan tämän merkkimestaruudesta heille ojennettavan pokaalia. On komea
palkintokoroke. Aivan mahtavaa. Ja katsokaa miten valtavaa määrää ihmisiä on päässyt jo muutaman minuutin aikana tuohon pääsuoralle. He ovat aivan hurmiossa Ferrareiden hienon päivän kunniaksi. Ja nyt sitten Brasilian kansallislaulu ja heti perään tunnelma vielä nousee, kun soitetaan Italian kansallislaulu. Loistavaa, suurta urheilujuhlaa kerta kaikkiaan. Ja katsokaa tämä valtava yleisömassa. 10 000 ihmiset ovat tuossa pääsuoralla ja siinähän on tämän päivän juhlituin kuljettaja, tämän päivän voittaja. Näin myöskin Ferrari saa oman hienon komean pokaalin sitten kakkospaikasta Michael Schumacherille. Hän valitsi yhden pysähdyksen taktiikan, Rubinho 2. Ja tulokset ovat nähtävissä. Eddie Irvine niin ikään yhden pysähdyksen taktiikan. Otti ne murut, mitä oli käytettävissä punaisen pyörremyrskyn takaa tulevalta tai olevalta tasanteelta, pöydältä, ja näin Eddie Irvine juhlii siellä Ferrareiden kanssa, Ferrari-kuljettajien kanssa. Mahtava päivä Ferrarille. Mutta niin kuin aikanaan sotapäällikkö Montgomery sanoi, voitolla on aina monta isää. Se joukko, joka siellä varikkomuurilla on ollut, he ovat olleet tämän kauden kaikkien näiden juhlahetkien rakentajia. Sen sijaan Montgomery lisää vielä, tappio on aina orpo. Ja tähän ajatukseen on kyllä pakko yhtyä, kun Kimi Räikkösen hienosti alkanutta kilpailua vielä arvioidaan. Tappio on aina orpo. Masentava fiilis jää siitä, että Kimi taisteli pitkään hienosti tuosta palkintokorokepaikasta. Ja kun Montoya keskeytti, hän olisi noussut. Samoihin aikoihin molemmat keskeyttivät. Hän olisi noussut Kimi 3. paikalle, ja jos tekniikka ei olisi jättänyt häntä radan reunaan, niin hän olisi nyt tuolla nauttimassa tätä suurta hurmiota, mitä Ferrari-kaksikko on saanut aikaan. Siinä vanavedessä kenties
nauttien siitä jo etukäteen, mitä tulevaisuus joskus tuo tullessaan. Ne ovat hirvittäviä spekulaatioita. Autourheilun huipulla on kova tuuli. Tekniikka on aina se tekijä, joka voi kaataa suuret unelmat. Näin tapahtui nyt, mutta seuraava kilpailu on 2 viikon kuluttua ja McLaren oli voittajana Indianapolisissa tasan vuosi sitten. Mika Häkkinen tulee meille mukaan kertomaan, mitä ovat ne tunteet, kun kuljettaja valmistautuu kilpailuun. Mitä siellä kypärän sisällä liikkuu, mikä on silloin mukana avautumassa. Ja tässä selostustyössä mukana kaikin keinoin ja varmasti avoimena. Tämä herkku siis 2 viikon kuluttua, mutta nyt me jäämme kuuntelemaan, kuinka tämä kärkikolmikko arvioi tämän päivän kovaa taistelua. Rubens Barrichello, Italian Grand Prix voittaja Monza-radalla 15. syyskuuta. Hopeaa kakkospaikka Michael Schumacherille. Ja tässä näkyy vielä tämä loistava, hieno palkintokoroke. Ja näette, kuinka tuo suuri yleisömassa velloo. He ovat aivan hurmiossa. Tämä on ollut heille suurinta juhlaa, mitä he ovat voineet kuvitella. He ovat tulleet hakemaan kaksoisvoittoa, suurinta juhlaa Ferrarilta. He saivat sitä ja näin. Tämä päivä piirtyy satojen tuhansien ihmisten mieliin pitkäksi aikaa äärettömän hienona juhlapäivänä. Sano Jukka jotain välillä. Olen aivan sanaton. Mulla tuossa fiiliksen tuntua ilman muuta koko tapahtumasta. Tuo voi vaan Hei, tällaista peliä ei ole vielä nähty aiemmin. Se on ihan käsittämätöntä, että tuo italialaisten tunnelma ja se, miten he omistautuvat tälle lajille ja muuta. Se on vaikea löytää sanoja sille, mutta se nyt melkein tämä kuva kertoo aika paljon tässä supersignaalissa. Että ja nyt me and it's welcome to the top 3 finishing drivers of the 2002 Italian Grand Prix. A great race. It's Rubens Barrichello, the winner, Michael Schumacher in second, and Eddie Irvine in third. Rubens, fantastic race, third victory of the year, but what was it like out there on that podium? No, it was, Michael called my attention. I mean, it was such a feeling. I mean, I don't think we're going to ever experience something like that again. I mean, we were seeing people coming in and it was just unbelievable. I mean, as far as my eyes could go, I saw just people, so it's amazing. Getting back to the more mundane factor of the race itself, I mean, the key point for you is when you managed to get the lead when Ralf Schumacher had an engine problem. Can you talk us through that? Because it seemed that Juan Pablo was momentarily confused. Well, to be honest with you, I was confused as well because I didn't know what was happening, and I just saw a moment there, and all of a sudden I saw Ralf slowing down a little bit, and I dive on the inside, and I was able to get the slipstream of Montoya as well. So I had a perfect lap where I end up from third to first, and the car was getting better and better. So I was able to really push fast and have my race. And the two-stop strategy appears to be the way to go. Well, I mean, fortunately, it is. We could say today that it was the way to go, and the car felt good. And I must thank everyone, especially the test team today, because we were here last week and we were able to really choose the right tires. And Bridgestone did a fantastic job to bring the right tires. And I have no words for them because it was really the tire to have it. It was unbelievable. I mean, from the test last week to now, it was just a tire to have. Thank you, Rubens. Michael, you may have been second today, but you seem to be enjoying even more out there on the podium than Rubens was. Well, I don't think so. I mean, but anyway, I did enjoy because, I mean, it's the ideal result we dreamed of. I sort of didn't want to go that far and wish myself such a result because we had so much luck this year and so many good results that I thought whatever comes is going to be fine. But this is obviously the dream result. If you, as you said, or we said before, to look out from the podium, it's all the way down the straight. I mean, and this is by far the longest straight. You see full of people, full of tifosi, and that's an amazing emotion. It went through me and Rubens, and we only can thank our guys out there who always support us, and hopefully we give something back today. And obviously it wouldn't be a Grand Prix without you breaking a record, and this week you've broken the all-time points in the season record. You've raised that to 128, so
you keep doing it. Well, that was anyway my one before, so it's not such a big thing, especially after a year we had so far. It was more or less clear that we're going to break this one. And anyway, we had a dream result in the end of the day, first and second. What can we wish us more? And we just can be happy and proud of what we achieved this year and here in particular. Thanks, Michael, and well done. Eddie, I mean, you got two grinning Cheshire Cats next to you, but you're probably the happiest guy of all. It's your first podium since Monaco and a real upturn in performance of the team. Yeah, it's like Rory was saying, it must be great to be back, but to be on the podium again. But you can, when you've been away for so long, you know, whenever I was at Ferrari, it was like podium, podium, podium. There's nothing like being away for a while to make you appreciate them, and especially here, you know, with the Italian crowd, it's incredible. And people keep asking me why I like to spend so much time in Italy. Well, I think if you look outside, you'll see the reason. Now, before the race, you were very worried about brake wear during it. How did the actual car go during the laps? Well, the first stint, I pushed like crazy. You know, I couldn't quite hold on to Raikkonen, but I was leaving everyone else quite easily behind. And then Raikkonen had his problems, so we decided to pit a bit early, just because there was no issues really. So. And then it was just a matter of going as slow as possible to get the finish in front of the guy. I think Trulli was pushing me there at the end, but I was just trying to back up as little as I could, just because the brakes were marginal. We think we'll know whenever we take the car apart and see how marginal they were. But the last part of the race was, you know, I was changing gear early and lifting off and cruising into the corners just to try and save everything, because it was just a matter of getting to the finish. Eddie, thank you and well done. Rubens, third win of the season, big party? Well, I guess so. I mean, it's our home Grand Prix. Everyone is here. We have our two test drivers here. We have everyone here, so it's nice to be home, and it's nice to be able to just give it back to everyone that worked so hard for us to be here. So, as Michael said, we've couldn't ask for more. So tonight, I guess, is going to be a lot of party going on. Gentlemen, thank you and well done. Now a word from Rubens and Michael in your own language, starting with Rubens. Well, eu não poderia pedir mais. Eu acho que foi o resultado dos sonhos, ganhar em casa da maneira como foi, largando em quarto. Sensacional. O carro estava perfeito, os pneus Bridgestone estavam realmente trabalhando bem. No final da corrida é aquela com um pouco de tensão para saber como é que estão as coisas, tirando o pé para deixar o pessoal que estava tendo uma batalha particular pela sexta posição e controlando a corrida. Foi uma boa corrida, uma ótima corrida. Se bobear, uma das melhores. E eu estou muito grato à Ferrari e eu queria mandar um beijo grande para todos os brasileiros que com certeza vão estar muito contentes. Thank you, Rubens. And Michael. Sicherlich das Resultat, was wir uns vorher gewünscht haben. Die Spannung war ja am Anfang auch da, wie es vorher so ein bisschen erwartet war. Dass die natürlich dann irgendwann nachließ, lag nicht in unseren Händen, nachdem Ralf leider Gottes einen Motorschaden hatte. Und ich weiß nicht, welches Problem bei Montoya vorhanden war für uns das Rennen dann auf relativ einfache Art und Weise zu bestimmen und nach Hause zu fahren. Wir haben dann das Auto auf sichere Art und Weise nach Hause gebracht, ins Ziel gebracht, um hier dieses Traumresultat wirklich ins Ziel zu bringen. Den 1-2 für unsere Tifosi, das war das, was wir uns gewünscht haben oder erhofft hatten, und das hat geklappt. Und wenn man sich die Menschenmenge und diese Emotionen anschaut, dann ist das ein Riesentag für uns alle, für unsere Fans, wo wir uns auf die Art und Weise ein bisschen bedanken konnten und wir auch Danke sagen konnten. Also nochmal vielen Dank an alle und genießt diesen Tag. Gentlemen, thank you. Well done. Näin siis kuljettajat tuossa 3 parasta, ja eihän tähän mitään muuta voi sanoa kuin Forza Italia, Forza Ferrari. Siellä on jälleen sitten Don Alberto kuulemma virittelemässä jo tuolla kirkon kellojen soittoa. Tämä perinnehän käynnistyy Maranellossa jo 560-luvun vaihteessa. Ja samoin Luca di Montezemolon sihteeri on lähettämässä valtavaa määrää ruusuja neitsyt Marialle tuonne kirkolle. Tässä tapahtui jälleen kerran niin, että Schumacher napsi 2 kovaa ennätystä, niin kuin tuossa äsken kerrottiin. Ja samalla hän myöskin kertoi näistä vaiheista tässä kilpailussa. Mutta yksi ennätys oli se, että kukaan koskaan aiemmin ei ole päässyt 3 parhaamman joukkoon kilpailussa kuin Sumi on nyt päässyt. Edellisen kerran hän putosi 3 parhaamman joukosta. Hän johti tätä tilastoa juuri Monzassa viime vuonna. Toinen on pisteennätys.
yhden kauden aikana. Nyt hänellä on jo enemmän kuin hän saavutti viime vuonna, jolloin hän johti sitä saldoa. Nyt hänellä on 128 pistettä. Jopa 5. tila tänään olisi riittänyt tuohon pisteennätykseen. Hirmuinen mies Michael Schumacher, mutta on myöskin hirmuinen tämä talli nimeltään Ferrari. Mitä tulee ylivoimaan tänä päivänä, Rubens Barrichello on sympaattinen, loistava kuljettaja, sai tänään avaimet kädessään rakentaa Ferrarin suurinta juhlaa. Tämä oli mahtava päivä heille. Ja mahtava oli myöskin tunnelma, niin kuin Barrichello puhui tuossa lehdistö- tai televisiohaastattelussa äsken. Hän ensimmäisessä otti puheeksi tosiaan sen, että kuinka mahtava tunnelma, ei varmaan koskaan saada kokea tällaista, mitä nyt saatiin kokea. Kyllähän se oli aika mahtava. Hän sanoi, että niin paljon kuin silmä kantoi, niin näkyy ihmisiä ja tällä tavalla he saivat kyllä annettua varmasti suuren kiitoksen myöskin omille faneilleen Italiassa. Se kun Barrichello siirtyi 3. paikalta ensimmäiseksi, niin hän ei oikein tiedä, mitä siinä tapahtui, mutta hän sai niin täydellisen kierroksen, pääsi siihen Williamsien kiinni, kun hän näki, että Ralfi hyytyi, niin hän ajatteli, että okei, se meni siinä. Ja sitten hän sai vielä pikkusen Montoyasta apua imutukseen, niin hän pääsi siitäkin ohi sitten ja siirtyi kärkeen. Ja sen jälkeen auto vaan parantui koko ajan. Ja siinä muuten Mikan kisainsinööri aika pettyinen otti vastaan tuon, kun Mika yritti tuon viivan. Palataan vielä Barrichelloon, eli erityisesti niin auto parani koko kisan ajan, koko ajan se tuntuu paremmalta. Ja erityisesti hän halusi kiittää Barrichelloa, halusi kiittää testitiimiä, kun Monzassa ajettiin testit viimeksi. Ja sen lisäksi pantiin vielä Bridgestonein hyvä työ, niin saatiin niin kuin täydellinen suoritus autolle tähän viikonloppuun. Ja Bridgestone teki uutta rengasta tähän kilpailuun juuri noiden testien perusteella. Eli testitiimi Ferrarilla teki loistavaa työtä ja siitä Barrichello antoi erityisen kiitoksen. Ja hän vaan sanoi, että todennäköisesti nyt on sitä, että kun päästään nyt tässä yhdessä viettämään omalla kotiperällä, eli Italiassa, niin kotimaaperällä tätä juhlaa, niin eiköhän sitä aika hyvät bileet tiedossa varmastikin tänään. Samoin Schumacher oli hyvin vapautunut oloinen. Hänellä niin kuin asenne oli se, että tavoitteena oli saada se kaksoisvoitto ja sitten katsoen siitä, miten se kilpailu lähti etenemään, niin kumpi tahansa oli Mikakin teki tämmöisen. Mikakin teki näköjään hiukan leveäksi. Löytyy täältä highlighteista sitten vielä. Ja se, että mikä tahansa tulos oli siinä vaiheessa ok, kunhan 2 ensimmäistä autoa on Ferrari. Ja sen takia Schumacher oli ihan tyytyväinen siinä, että hän oli toinen. Ja hän nautiskeli kilpailusta, oli mahtava fiilis, niin kuin Barrichellokin sanoi tuolla palkintopallilla varsinkin. Hän teki uusia ennätyksiä, niin kuin sanoit, mutta edelliset oli ymmärtääkseni jollain tavalla myöskin hänenkin nimissään, joitakin niistä. Niin hän tiesi, että tämmöinen tilanne on ja se nyt oli tietysti yksi ihan mukava asia. Mutta kaksoisvoitto oli se unelma tulos, mitä haluttiin ja se saatiin. Ja sen takia Schumacher oli hyvinkin tyytyväinen. Irvinesta hän näki selvästi, että hän nautti siitä, että hän pitkän aikaa pääsi sitten pitkästä aikaa pääsi tonne palkintopallille ja tässä se näkyykin tilanne. Hän kertoi, että toisaalta kun hän oli Ferrarilla, niin se oli pelkkää podium ja niinhän se oli aikoinaan ja hän oli tottunut siihen, mutta kyllä se oli aika mahtavaa, varsinkin täällä Monzassa. Hän on tottunut italialaisen yleisöön, että mahtava tunnelma myöskin hänen puolestaan. Hienon työn Jaguari teki tänä viikonloppuna kieltämättä. Ensimmäisellä stintillä, ensimmäisellä osuudella hän joutuu tekemään kovasti töitä ja tekikin niin paljon kuin vaan rahkeita riitti. Jarrut joutuivat tosi koville ja sen takia sitten kun Kimi oli keskeyttänyt ja hän siirsi heti pitstopin eli varikokäynnin aikaisemmaksi, jotta varmisteltiin asioita ja sen jälkeen loppuosa oli eniten varmistelua ja eniten hän niin kuin pelkäsi niitä jarruja ja hän nopeasti ehti vilkaistakin kilpailun jälkeen, niitä ei enää paljon ollut jäljellä, mutta vain oli erittäin tyytyväinen. Siinä lyhyt yhteenveto vielä tuosta, miten kuljettajat tuolla lehdistöhuoneessa televisiokameroiden edessä. Nyt he ovat siellä lehdistön tentattavana, mutta äsken tuossa televisiokameroiden edessä. Hieno päivä Ferrarille, pettymysten päivä meille suomalaisille ilman muuta. Kimi Räikkösen keskeytys jälleen kerran, niin kuin Erkki Mustakari taisi sanoa, 10. tällä kaudella. Ehkä oli lähemmäs ainakin 10. Siinä näkyvät nämä ajat vielä kaiken kaikkiaan. Ja kiinnittäisin huomiota Trulli ja Button. Ensimmäistä kertaa tällä kaudella molemmat autot pisteillä. Ja kioskilla 17 Flavio Briatore tekee vielä yhteenvedon siitä.
and we changed the strategy in the middle of the race. We anticipated the pit stop because it was impossible for us to overtake Salo, Villeneuve, and was 6 or 7 drivers in front of us. We believe our car was quicker. We take the risk to anticipate the pit stop. Maybe we had the car a little bit heavy, but we figured out our car was quicker. This gives the possibility to Jarno to overtake 6 or 7 cars in the pit stop. And on top of that, Jarno done an incredible job. Jarno really done an incredible job, and I believe is one of the, surely the best race he's never done. Very consistent from the first lap to the end. Pit stop very good, and car good, engine just to the end was okay. And at this point the result is great for the team because the weekend was awful, was a lot of the stress. But you know, now we forget what happened yesterday, and we're happy for the result of today. And those 5 points pretty much make 4th place in the championship certain, don't they? Well, look like, you know, and plus the next 2 circuits is not so bad for us. Indianapolis we still have some problem, but I'm sure in Japan we're doing quite well. I mean, now we need to defend our position, but with 5 points in the pocket, I think so it's very heavy point. Flavio, thank you. Kiitoksia Flavio, kiitoksia teille hyvät katselijat. Lähetyksemme päättyy selostustiimin osalta tähän. Seuraavan kerran siis 2 viikon kuluttua, ja muistuttaisin vielä, lähettäkää meille kysymyksiä Mika Häkkiselle. formula.kysymys@kanaldigital.fi. Kaikki pienellä kirjoitettuna. formula.kysymys@kanaldigital.fi. Mika Häkkinen mukana siis 2 viikon kuluttua, kun ajetaan kauden 16 Formula 1 MM-kilpailu USA:n Grand Prix. Kiitoksia Erkki Mustakari vielä, kiitoksia Jukka Mildi ja kiitoksia ennen kaikkea teille hyvät katselijat. Italian Grand Prix vuonna 2002 on siirtynyt historiaan. Hienosti Ferrareiden juhliessa tätä päivää. Näkemiin ja kuulemiin.